Morjens Jere ja morjens. Tervetuloa jälleen kerran Videospacein toimitukseen tai tänne toimistoon, tähän pääkonttoriin, miksi tämän sanotaan. Pääkallo paikalle. Kiitoksia. Kiitos, kiitos. Joo, eli tänään ollaan tultu katselemaan taas vähän elokuvia ja kuten varmaan nokkelimmat siitä videon nimestä voi päätellä, että tänään katsotaan sitten Kummisetä. Eli tässä on tämmönen mega saatana niin sanotusti, eli Kummisetä 50-vuotisjuhlajulkaisu. Semmonen on julkaistu jopa täällä meidän raukoilla rajoillamme ja siinä on kyseessä uudet remasteroinnit 4K Ultra HD:nä näistä hienoista elokuvataiteen mestariteoksista. Näin voidaan asia tiivistää. Kyllä! Jos koskaan on amerikkalainen viihdeelokuva ollut näin taidokasta tai laadukasta, taiteellisesti korkeaa arvosta, niin se on aika lailla niin kuin oppikirjaesimerkki. Kyllä, mutta tässä videossa me katsellaan siis niin kuin alkuperäinen Kummisetä, Kummisetä 2 ja sitten tämä Godfather 3 Coda Edition, mikä kyllä on siis Death tässä of Michael Corleone. Kyllä, ja ymmärtääkseni sä et ole nähnyt sitä. En ole. Enkä ole mäkään, joten fucking let's do it. Hyvänen aika. Let's fucking do it, mennään katselemaan vähän. Ai, se on nyt sitten katsottu ja pistetään oikein VHS siihen ilmaisemaan tätä elokuvataiteellista spektaktelia mestariteosta, mitä me juuri todistimme, vai mitä Jere? Sanan varsinaisessa merkityksessä mestariteos, kyllä. Mm. Eli lähdetään vaikka siitä, että tää on Mario Puzon kirjaan perustuva mafia-elokuva vuodelta 1972, joka nyt sitten täyttää 50 vuotta tänä vuonna sitten tämä. Ja sen on ohjannut Francis Ford Coppola. Ja tämä oli hänen sitten mitä, neljäs vai viides filmi? En ole laskenut, mutta ei ollut ensimmäinen tietenkään. Ja Dementia 13. Dementia 13. Sade-ihmisiä oli jo tullut nämä molemmat muistaakseni tässä vaiheessa, mutta tämä oli kyllä ehdottomasti semmoinen ensimmäinen niin kuin varsinainen iso, mistä Coppola tunnetaan kumminkin. Kyllä, joo, ilman muuta. Tämähän on siis kaikessa tarinassaan Coppolan historiassa just semmoinen elokuva, että mikä koki aivan järjettömän määrän vastoinkäymisiä ja kaikkea muuta studion puuttumista ja nippelöintiä ja kaikkea, että ei välillä ilmeisesti niin kuin historian perusteella välillä tuntunut siltä, että ei ole niin pientä asiaa, mihinkä ei voisi ulkopuolinen taho ruveta iskeen kapulaa rattaisiin, ihan niin kuin Brandon castingista lähtien ja kaikkea tämmöistä. Niin. Mä vähän veikkaan kuitenkin, että niin kun varmasti sitten muutama vuosi myöhemmin, kun herra Coppola oli tuolla Filippiinien viidakoissa, niin hänellä tuli varmasti ikävä näitä kultaisia aikoja, kun hän työskenteli Kummisetä yksi. Helppoja aikoja. Näitä helppoja aikoja, mutta se on tarina toiselle kertaa, mutta siis kyllä puhutaan tästä. Eli tosiaan Mario Puzon kirjaa ja studiohan etsi tässä, Paramount Picture, etsi tässä vähän sellaista Roger Corman tyylistä niin kuin halpistoiminta-elokuvaa. Ne näki siinä kirjassa sen tyylisen. Niin. Sä oot lukenut sen kirjan. Kyllä. Mutta no sun mielipide siitä, niin kääntyisikö tämä sun mielestä semmoitteen B-elokuva muottiin? No sitähän on hirveän vaikea tietysti tänä päivänä enää sanoa silleen objektiivisesti. Kun tietysti kun elokuvan on nähnyt niin tyyliin ekaan kerran 10-vuotiaana ja sen jälkeen miljoona kertaa ennen kuin sitten luki kirjan joskus, mitä ekaan kerran 20 vuotta. Mä en ole ikinä lukenut tätä. Mä en osaa kommentoida tätä. Toim huom. Niin. Mutta siis se on vähän niin kuin joku sormusten herra, tiedätkö, siinä suhteessa, että kun sä luet sitä tänä päivänä ja aikana, sun on vaikea enää lukea sitä objektiivisena teoksena, kun sä vertaat sitä koko ajan siihen tunnettuun elokuvaan. Joo, aivan. Et siinä mielessä en mä ainakaan omasta mielestäni, vaikka se kirja on kirjoitettu vähän semmoisella niin kuin, no se nyt ei varsinaisesti ole mitään Dostojevskia, sanotaanko nyt näin päin. Mutta se on kumminkin äärimmäisen viihdyttävä ja suoralinjainen ja tälleen se, ja se on miellyttävä lukea ja helppo lukea, voisi jopa sanoa. Niin siinä mielessä mä ehkä näen sen, että se on ollut se, mikä ei tullut mielessä. Se on ollut ruvettu ajattelemaan sitä, että no okei, tämmöinen kormanilainen halpis B
veripanokset se actioni helvetistä. Vähän tommonen Sam Peckinpah-tyylisiä niin toimintakohtauksia. Pretty much, joo. Niin. Kyllä. Että se on varmaan ollut se, mikä on Paramountilla ollut mielessä. Se on 70-luvun kovistelua. Niin. Tämmöstä oikein niin kivikasvomeininkiä tai jotain. Eikä siis varmaan ollut ihan hyvä sellaista tämänkin. No siis, mutta joo. Siis ohjaaja Francis Ford Coppola oli kuitenkin toisia ajatuksia mielessään. Että siinä oli heti hyvin vahvana se visio tästä. Ja sehän alkaa sitten tällä kuuluisella kohtauksella, että I believe in America. Niin siinä tulee jo tämmöinen tietynlainen, ihan erilainen syvyys tähän leffaan. Ja ehkä tässä mennään vähän asioiden edellä, mutta siis Marlon Brando on tietysti Godfather, ehkä yksi ikonisimmista roolisuorituksesta about ever. Eikä pelkästään Brando-uralla, vaan niin kuin amerikkalaisen mainstream-elokuvan historiassa. Joo, kyllä. Mutta myös Coppola palkkasi sitten hyvin päteviä sivuosanäyttöjä, tai no... Robert Duvall näyttelee Asiana ja Hagenia. Kyllä. Ja sitten tietysti Sonny... Santino Corleone ja Jimmy Caan. Niin, Sonny Corleone, niin Jimmy Caan, eli James Caan, joka oli kohtalaisen tunnettu näyttelijä jo siihen aikaan, kyllä. Mutta niin kuin hän ehkä uransa oli vasta, niin kuin, hienoimmat jutut oli vasta tulossa kuitenkin. Kyllä, selkeästi. Mutta sitten tietysti Al Pacino, sitten Michael Corleonena ja... Tämähän oli Pacinon periaatteessa läpimurtofilmi, että sitä ennen oli huomattava teos oli ollut toi Paniikki piikki puistossa. Kyllä, se oli se mikä nosti Pacinon tunnetuksi, mutta tämä oli se mikä teki siitä niin kuin ison näyttelijän. Siis The Man. Ja siis näissä niin kuin pienemmissä rooleissa elokuvissa nähdään kumminkin niin kuin tämmöisiä pikkunimiä, niin kuin justiinsa Spencer Tracy, Diane Keaton, Alettieri. Genresuosikin Joe Spinell tietenkin. Kyllä Joe Spinell, vittu, ui, meiniä. Ja yksi varhaisimpia meemihahmoja, Abe Vigoda on siellä. Ja, siis lista on sangen pitkä. Ja se ylipäätään, että... Plus hei, Talia Shire. Rockista ja hassu yksityiskohta. Eli Talia Shire ja Joe Spinell, ja hän on kummatkin ensimmäisen Rocky-elokuvassa. Totta, kyllä. Totta. Ja siis ylipäätään se, että no tietysti näistä niin kuin näyttelijöistä, mikä niin kuin tänä päivänä on hirveän tämmöinen silmäänpistävä ja vakuuttava kästi, niin siihen aikaan justiinsa, no Brando on ollut iso nimi, Spencer Tracy on ollut iso nimi, ja no justiinsa Caan ja Pacino on ollut nousevia nimiä, Duvall on ollut jokseenkin nouseva nimi, mutta ne ei ole ollut kumminkaan mitään supertähtiä, mutta tämä elokuva... Yksi niistä miljoonista asioista, minkä takia tämä elokuva on oikeasti merkittävä, on se, että nämä näyttelijät kaikki pistää sen 110% kyllä, siihen työskentelyynsä. Niin kuin tuossa puhuttiin, että niin kuin tämä filmi on täynnä niin kuin koko ajan niin klassikkokohtausta toisen perään. Kyllä. Että tässä on vaikea olla sillä, että tässä ei kauheasti niin kuin, silloin jää niin kuin sellaista rupatteluaikaa, koska niin kuin tässä on koko ajan, että tässä tulee tämä, ai niin vittu, mä unohdin tämän ja niin. Ei mene 15 minuuttia, etteikö tule joku semmoinen legendaarinen kohtaus. Sitä puhuttiin tuossa kuitenkin, sen verran puhuttiin elokuva-aikana. Tai siis yllättävän moni mun tutuista ja sun tutuista on sillä, että en ole ikinä nähnyt Godfatheria. Joten kenties nyt sitten voidaan olettaa, että siellä ruudun siellä puolella juuri on henkilöitä, jotka ei ole ehkä nähnyt Godfatheria. Niin kenties meidän on syytä avata vähän tätä juonta tässä. Tehdään näin. Elikkä siis kaikessa yksinkertaisuudessa elokuvahan alkaa siitä, että meillä on Vito Corleone, joka on iso mafia Marlon Brando, joka on iso mafiapomo, joka tunnetaan lempinimeltä kummisetä, koska hänellä on tapana järjestää asioita vähän sillä tavalla, että kummisetä hoitaa ja sen jälkeen sä jäät vähän niin kuin palveluksen auki silleen hyvässä hengessä, että mä voi olla, että mä en koskaan tule pyytämään sulta mitään, mutta jos mä pyydän jotakin, niin se vähän niin kuin... että sä palautat niin, nimenomaan. Ja siitähän tämä homma lähtee sitten juoni punoutumaan, koska kummisetä on, niin kuin tästä asetelmasta voi jo päätellä, niin hänhän on vähän vanhoillinen ihminen niin kuin ajatuksiltaansa ja maailmankatsomuksilta ja tälle, ja sehän ei sitten oikein hirveän hyvin kolise järjestäytyneen rikollisuuden muiden isojen mafiapomojen mieleen, jotka haluavat tuoda huumekaupan kaduille ja muuta vastaavaa, koska siellä on isot profiitit tiedossa, ja tämä aiheuttaa konfliktin, joka sitten tosiaan pistää Corleonen mafiaperheen aivan retuperälle, mutta sen jälkeen alkaakin tämä perheen jälkikasvun sisäinen
ei nyt valtakamppailu, vaan tämmöinen asetelma siitä, että... Niin, se rakenne muuttuu. Rakennemuutos, että mitä organisaation Corleone... muutos, niin sanotusti. Niin, nimenomaan, että mitä Corleonen perheelle tapahtuu kyllä tästä eteenpäin, ja joo, koska siellä tosiaan ruudun takana nyt todennäköisesti on aika monta, jotka tämä ei ole vielä niin nähneet, niin ei mennä yksityiskohtiin niin ratkaisun perusteen, mutta... Mutta sanotaan, että tämä on vähän niin kuin tämän Michael Corleone, eli Al Pacinon, tämä on niin kuin kasvutarina tässä. Kyllä. Eli... Tämä on ensimmäinen osa siitä. Niin, ensimmäinen osa, juu, ei, tämä ei koske seuraavia, mutta niin kun tässä näytetään, kuinka hänestä tulee periaatteessa viattomasta sällistä. Eli se on hyvä myös mainita, että tämähän sijoittuu ihan juuri niin kun toisen maailmansodan jälkeen. Eli tämä on, kyllä. Eli tämä on niin kun period piece, silloinkin kun tämä on tehty 50 vuotta sitten, eli tämä kertoo vanhasta ajasta, ei niinkään 70-luvusta. Kuitenkin niin tämä siis Al Pacinon esittämä Michael Corleone sitten palaa sodasta ja sitten on tämmöinen nuori kloppi, mutta sitten niin kuin hyvin nopeasti, kun tämä perhe joutuu sitten näihin mafiasodan keskelle sitten, niin joutuu ottamaan tämmöisen johtoaseman sitten tässä kyllä perheessä. Ja tässä vähän niin kuin rakennetaan tätä hahmoa, että niin kuin kuinka periaatteessa viattomasta sällistä tulee sitten tämmöinen manipuloiva mafiosso sitten. Joo, siis tämä siis tarinassa on hyvin vahvat viitteet nimenomaan siitä, että mitenkä tavallaan perhesiteet ja velvoitteet ja muut vastaavat muokkaa. Siis elokuvan alkupuolella ihan tyyliin ensimmäisiä asioita, mitä Michael Corleone sanoo silloiselle tyttöystävälle, jota näyttelee Diane Keaton, että tämä on minun perheeni, minä en ole sellainen. Mutta sitten kun se perhe rupeaa tavallaan sanattomasti vaatimaan sitä, että jonkun nyt pitää ottaa ohjat käsiin. Tai niin... ei ne oikeastaan niinku vaadi sitä. Ei siis nimenomaan se on niin just tämä, että se muotoillaan uudestaan, että tilanne vaatii niin sitä. Niin. Se jotain niin kuin mun mielestä niin kuin varmaan täällä Michael Corleonen sisällä kytkeytyy jotenkin sieltä. Hän on ajautunut jotenkin todennäköisesti tämän sotauran takia niin kuin pois vähän niin kuin perheensä helmasta. Ja varmaankin heillä on ollut varmaan aikaisemmin tämän Viton kanssa, isänsä kanssa puhetta siitä, että hei poika, susta tulee legit äijä, että mä pidän huolen siitä, että sä saat kaikki mahdolliset puitteet siihen, että susta tulee kuvernööri tai senaattori, mitä tahansa. Kyllä. Mutta niin kuin varmaan tämmöinen sanaton sopimus on ollut, että niin kuin älä rupea niin kuin näihin mafiohommoihin, rikollishommiin. Älä lähde näihin juttuihin, kyllä, antaa eli, meidän muiden hoitaa. Joo, Vite on jotenkin aistinut, että tämä Michaelilla on sellaista bollaa siihen, että niin kuin se voi olla parempaa kuin tämä niin kuin sitten taas Sony taikka. Varsinkin sitten niin John Cazale, miten me unohdettiin mainita koko henkilö, John Cazale, legendaarinen John näyttelijä, rauha hänen sielulleensa, näyttelee sitten, Fredo, tietysti. Kyllä. Fredo, niin hänestäkään ei ole sitten niin kuin perheen johtajaksi, mutta niin kuin, kyllä sitten Michael Corleone toteaa siinä sitten varmaan itseksi, että tätä ei mitenkään niin kuin alleviivata, että jotain siellä päässä tapahtuu, että hänestä tulee yhtäkkiä niin kuin sellainen hirveän määrätietoinen. Että niin kuin se, siis tässähän on, niin kuin sä sanoit elokuvan aikana, että se avainkohtaushan tässä on tämä kuuluisa sairaalakohtaus, missä... joka on kuin kauhuelokuva. Joka on kuin, siis se on, tästä voidaan vielä enemmänkin puhua, koska siis tosiaan se itse kohtaus, tämä on tietysti nerokasta elokuvan kerrontaa siinä mielessä, että se irrottaa sen yhden kohtauksen kokonaisuudesta, että me ei enää katsotakaan yhtäkkiä mafiadraamaa, vaan se yksi kohtaus on kuvattu niin kuin kauhuelokuva. Kaikki justiinsa hiljaiset, rauhalliset, pitkät, viipyvät, staattiset kuvat ja kaikki tämän rajaukset siitä, miten näkyy naama kulman takaa puolittain ja muuta tämmöistä. Se on niin kuin suoraan kauhuelokuvasta. Kyllä. Ja se on se kohtaus, missä Michael Corleone tavallaan hoksaa sen, että jos hän ei nyt tee tai ota hommaa haltuun, niin isä murhataan ihan justiinsa. Ja se on se, mikä tapahtuu, mikä on se käännekohta, että sen jälkeen alkaa se hidas kasvaminen mafiaperheen pääpamppua kohti. Sen sairaalakohtauksen jälkeen ei ole enää paluuta siihen. Se, kun se ottaa, isä ottaa kädestäkin, se sanoi, älä huolta, että mä hoidan tämän homman. Niin kuin. Sitten se on niin kuin siitä lähtien, on sitten siitä tulee. Kyllä. Tämä justiin, niin kuin tämä. Hänestä tulee, kasvaa sitten mafiapommus. Tässä tulee monta justiin klassista pysyillä asioiden selvittelemistä. Ja mun mielestä ehkä yksi niin kun, ehkä mun suosikkikohtauksia on tämä, mikä tapahtuu siellä sisilialaisessa ravintolassa. Sitten, Kyllä.
Se on siis yksi, se on ehdottomasti elokuva hienoimpia kohtauksia. Mutta tämähän on hirveän eeppinen filmi, että siis vaikka tämä nyt niinku kuulostaa siltä, että me puhutaan, että okei, tästä tulee mafiasota, mutta kyllähän tämä niinku spännää niinku monen vuoden aikakaudella. Tää. Mm. Eli justiin tämän ravintolakohtauksen jälkeen sitten filmi ottaa ehkä hieman yllättävänkin käänteen siinä, että Michael Corleone matkustaa Sisiliaan sitten muutamaksi vuodeksi, tai en mä tiedä kauan se siellä edes on, mutta... Hetkisen aikaa. Mutta siis siellä Sisiliassa se kerkee menee naimisiin. Sitäkin. Sitten kun tulee Amerikkaan, niin periaatteessa nämä perheet on silloin sopinut jo, mutta sitten, no ei nyt varmaan kannata mennä ehkä enempää, sanotaan näin, että sota jatkuu sen jälkeen. niin kuin sitä ei kaikki tietäisi. Sitä ei kaikki tietäisi, joo. Mutta hei, niin kuin sanoit, että tuotantovaikeuksia, että tässähän oli kaiken näköistä. Joo, ja siis nimenomaan niin hauskaa kuin se onkin, että kun tämä on tosiaan, no Marlon Brandon ehkä ikonisin roolisuoritus ja ylipäätään niin kuin länsimaalaisen mainstream-elokuvan ehkä ikonisimpia roolihahmoja ja roolisuorituksia samalla. Niin hauskaa kuin se on ajatellakin, niin tuotantoyhtiöhän ei halunnut Brandoa tuohon rooliin. Ja niin ne pakotti tosiaan Koppolan sitten järjestämään Brandolle koekuvaukset. Ja tässä vaiheessa pitää tietää se, että vuonna 70, milloin nämä on aloitettu, niin Brandohan oli oikeasti todella iso nimi. Mm. Siis todella, todella iso nimi. Luonut uransa siellä 50-luvulla ja tullut megatähdeksi silloin jo aikanaan. Ja tuossa vaiheessa niin kuin semmoisen näyttelijän, että me halutaan sut meidän elokuvaan tämmöisen roolin, niin sen koekuvaaminen on ollut lähinnä niin kuin naurettava ajatus, että miksi vitussa? Ei se ole enää mikään koekuvaus, se on vaan se, että me päästään rahasta yhteisymmärryksiä ja sit sä oot siinä. Niin se oli niin kuin ensimmäinen kompastuskivi ja mä olen tämmöisen triviatiedon lukenut joskus aikanaan, että Koppola huijasi Brandoa sillä tavalla, että se naamioi tämän koekuvauksen semmoiseksi niin kuin harjoitteluksi, että okei, siinä on viiniä, siinä on juustoja, laitetaan sulle vaatteet päälle ja tehdään tämmöinen niin kuin vähän screen-testi, että lähdetään nyt niin kuin katsomaan, että miten me lähdetään rakentamaan tätä. Niin, ja miten me valaistaan sua ja näin. Että... Kyllä, ne. Mutta sitten tosiaan, mitä olen myös lukenut, on se, että kesken kuvaus, tämän screen-testi-casting-homman kesken, niin Koppola on hoksannut, että voi vittu, Brandoha älyä, että se on castingissä. Ja silti se niin kun pelaa sen tilanteen mukaan, että se ei ruvennut siinä kohtaa diivaamaan. Joka on hirveän mielenkiintoista, kun miettii, että Marlon Brando on yksi tunnetuimmista Hollywood-diivoista ollut, varsinkin tuohon aikaan. Joo, ja olikohan siinä sitten taustalla se, että Brandolla oli just vähän tämmöinen diivamaine siinä, jo siinä vaiheessa. Että studio oli vähän epävarma. Että, ja siis kun ottaen huomioon, että Koppola ei ollut vielä Koppola. Hän ei ollut ehkä näyttänyt niitä kynsiä vielä kunnolla. Niin hän ei studio... ollut tehnyt kummisetä. Niin, ei ollut tehnyt kummisetä eikä mitään sen kaliberin filmiä. Niin varmaan studio oli huolissa, että ei vitsi, miten tämä jätkä pärjää tämän kanssa. Me ollaan tämä Brando, kun saapuu kuvauspaikalle, niin se on kuin luonnonvoima, että ei sitä pysty niin kuin käskeen sitten, jos ei sitä kuvita. Tämä nuori poika tai tämä kokematon jälli, niin sehän saatana jää jalkoihin niitä rytinäköistä. Mutta ilmeisesti kuitenkin studio sitten hyväksyy tämän ja sitten Brandosta tuli sitten kuitenkin kummisetä. Kyllä. Mutta ei vaikeudet siihen sitten loppunut kuitenkaan. Ei että... todellakaan ei. Että siis ylipäätään, niin kun, ylipäätään se, että totta kai kaikki niin kuin perinteiset vastaahankaamiset niin kuin oikeastaan joka ikisen homman suhteen. No ensinnäkin se, että mitä vittua elokuvan 3-tuntinen. Ei se saa olla 3-tuntinen. Ja... Mä oon kanssa kuullut, että niin kun studio oli kattonut tätä. Joo, siis hyvältä vaikuttaa. Nyt aletaan miettiä sitten, että miten me tiivistetään tämä 90 minuuttia. Anteeksi, mitä? Mitä vittu? No, ainakin hääkohtaus, se pitää leikata kokonaan pois. Alkukohtaus. Tai ainakin lyhentää merkittävästi. Tekee se kestää vittu mitä 40 minuuttia tai jotain, mutta siinä ei ole ensimmäistäkään turhaa. Ei. Ja niin kuin siis se, että mä oon ainakin semmoinen jätkä, mä vittu aina valitaan siitä, kun filmit on liian pitkiä. Ja varsinkin nykyään, kun filmit on... Tuppaa melkein aina olemaan tämän pituisia. Ei vitun 2,5 tuntia vähintään. Niin, mutta niin kuin tässä täytyy sanoa, että siis mä en keksi mitään, mitä tästä voisi poistaa. Ei siis, niin ja tämä on mun mielestä semmoinen malliesimerkki elokuva. Siis, kun tehdään elokuvaa, niin mun mielestä olisi aina äärimmäisen tärkeää, että katsotaan vanhoja filmejä ja mietitään, mikä toimii, mikä ei toimi, miksi ei toimi, miksi toimi.
Ja tämä on semmoinen elokuva, että kun sä haluat tehdä 3-tuntisen elokuvan, niin katso jumalauta kummisetään 2-3 kertaa ja mieti, minkä takia se ei tunnu 3 tunnilta. Kuvaus, ihan törkeä hyvä. Nyt kun katsottiin tämä 4K Ultra HD:nä, niin siis... Siis tämähän oli siinä mielessä, tämä kummisetä ykkönen nimenomaan on siinä mielessä ollut hankala filmi justiin näissä digitaalisissa julkaisuissa ja tota noin, niin, no varmaan VHS:lläkin. Siis tämä oli hirveän suosittu elokuva tämä, mennään siihen vielä myöhemmin. Kummisetä oli suosittu filmi, mutta niin kuin se, että siis nämä kaikki nämä niin kuin masteri, nämä, mistä se on se Interpositive, mistä nämä tein, ne oli tosi kuluneita ja ajan saatossa niin kuin vielä enemmän rapistunut. Eli tässä nyt on taas tehty uutta digitaalista restauraatioa. Kyllä. Filmi näyttää todella hyvältä ja musta on todella musta. Ja siis tässä oikein käyneen, kun oikein pistää silmään se, nämä niin kuin sommittelut. Tämä on niin kuin film noir -elokuva, paitsi väreissä. On jo, ja siis tosi tosi monessa kohtauksessa, kun kiinnittää huomiota vähäksikään aikaa siihen valaistukseen ja tämmöisiin elementteihin, että niin kuin kun piirretään varjolla rajaa, vaikka nyt kasvoista, että kasvo on puoliksi peitos, että sen kuvaa sitä hahmon dualiteettia ja tota epäluotettavuutta ja kaikkea tämmöistä, niin se kaikki näyttää siltä, että ei pelkästään tämä on tehty sen takia, kun tämä näyttää hienolta, vaan se näyttää nimenomaan siltä, että tämä on tehty sen takia, että sillä on joku funktio. Sillä on funktio, kyllä. Ja eräässäkin kohtauksessa, mitä en kerro, että mitä kohtauksessa tapahtuu, mutta eräässäkin kohtauksessa nähdään todella pitkiä, hitaita kuvia rauhallisilla leikkauksilla, kunnes yhtäkkiä tulee 4 tosi nopeata leikkausta ja sen jälkeen se rauhallinen kuvankerronta jatkuu. Kyllä. Niin se ajatus siitä, että ne 4 nopeata leikkausta on siellä nimenomaan syystä, ne kertoo katsojalle tasan tarkkaan sen, että mikä on se tunnetila, se pointti, mitä me halutaan sulle nyt katsojalle kertoa. Ja mitä liikkuu Michael Corleonen päässä tässä kohtaa? Kyllä. Kyllä. Se on niin kuin... Mä en tiedä, mihin sä viittaat tällä kohtaa. Saatana, kun tämmöisiä elokuvia ei enää tehdä. Niinpä. Niinpä, että siis tää on vähän tämmöistä katoavaa kansanperinnettä kyllä, että niin kuin, siis hieno mestariteos, ja eikä todellakaan mennyt palkitsematta, koska siis jumalauta kummisetä hirveä menestys ympäri maailmaa juman kautta. Mm. Tää filmi tuotti, mitä mä sanon, $260 miljoonaa siihen aikaan, ja tää oli paitsi vuoden 72 menestyneen elokuva, mutta siihen asti kaikkien aikojen menestyksekään elokuva. Mm. Kuvittele, siis tämmönen kohtalaisen gritty ja kohtalaisen väkivaltainen ja 3-tuntinen elokuva, niin yhtäkkiä tämä on niinku sitten maailman kingi. Että mitä täällä tapahtuu, joten silloin varmasti kaikki äijät Hollywoodissa ja naiset varmaan kanssa oli sieltä, okei, Coppola on uusi nimi. Mm-hmm. Että niinku tämä jätkä tulee olemaan suuri. Pasino on suuri nimi. James Caan on suuri nimi. Robert Duvall on suuri nimi. Brando uskalletaan taas kästetä asioihin. Brando ehkä pystyy jotenkin olemaan kuvauspaikalla kaikista huolimatta. Ja tota noin, niin, sitten totta kai Kay. Dan Keaton. Hän on, mä en tiedä, oliko tämä sen eka filmi? Ei ainakaan kauhean monta. Ensimmäinen, mutta siis oli jokseenkin tunnettu vähän samalla linjalla mun käsittääkseni kuin justiisaa. Pasinot ja Duvalit ja muut vastaavat, että ei nyt mikään iso nimi, mutta kuitenkin tehnyt jossain määrin mainetta jo. Elokuva sai myös 11 Oscar-ehdokkuutta, mukaan lukien paras filmi, paras musiikki, paras kuvaus, paras kaikkea, paras niin kuin keiterin kärry, en mä tiedä miten. Paras kaikki. 11 ehdokkuutta on aika paljon. Kyllä, mutta ei se vienyt kotiin kuin 3 Oscaria sitten kuitenkaan, mikä on vähän ehkä ihmeellistä. Se on vähän jännää, joo. Mutta kuitenkin vie ne tärkeimmät, eli siis paras elokuva, no okei, okay, no tärkeimmät, parasta ohjausta ei saanut, mutta paras elokuva, paras kässäri ja paras miespääosa esittäjä. Niin, ja eli siis Marlon Brando. Ja tästä miespääosa Oscaristahan on, mä en tiedä onko aikaisemmin ollut mitään yhtä kontroversiaalista, mutta tämähän on klassikko tarina tietysti, että mitenkä Brando ei itse hakenut Oscaria, pisti alkuperäisen amerikkalaisnaisen sinne niin kertomaan siitä Hollywoodin koneistolle, että mitenkäs persestä te ootte niin kuin, meitä siis alkuperäisen amerikkalaisia kohtaan, mutta kiitos pystistä. Joo, siis niin kuin, voikohan tässä jo sanoa, että niin kuin, siis, Brando tykkäisi kyllä trollata. Loppusanoja.
Katsokaa, hyvät ihmiset. Siis herranjestas. Siis kaikella kunnioituksella ja niin edes poispäin. Niin kuin tosiaan muutamankin kerran jo mainittiin tuossa videon alkupuolella, että tota, hämmentävän monta kertaa tulee itselleni vastaan tämmöisiä tilanteita, että oma ikäluokan edustajat ja tämmöiset ihmiset, jotka ovat katsoneet kumminkin hyvin paljon elokuvia, niin yllättävän moni sanoo ihan suoraan, se ei ole mikään häpeä tietenkään, että hei, mä en ole by the way nähnyt Kummisetää. All right. Katsotaan. Se on helposti löydettävissä. Ota haltuun, katso. Siinä on syynsä, minkä takia tämä elokuva noteerataan sanan varsinaisessa merkityksessä mestariteokseksi. Kyllä. Mitä nyt tykkäsit tästä uudesta masteroinnista? Kyllähän se hyvä oli. Että tota, siis, aikaisemmat kokemukset on tietysti just VHS-ajalta DVD. Oletko sinä muuten nähnyt Valkokankaalta tai ikinä? En ole. En mä. Tosiaan. Siis, en mä. No. Kaville vihjettä, että niin, voisiko saada olisi niinku retrospektiivin ideaa. Voisiko saada Kummasetää? Kummasetää koko päivä, että 9 tuntia Kummasetää. Kyllä. Joo, hei, mä sanon ihan samaa kuin Jere, että ihmeessä siis niinku, suurin mahdollisin kehotus, että niinku, jos et ole ikinä nähnyt Kummisetää, niin katso nyt herranjestas. Mm. Ja siis varmaan myös tämä toimii niilläkin ihmisille, jotka ei nyt yleensä välitä niinku, rikoselokuvista ja varsinkin mafia-elokuvista, koska mä luulen, että varmaan monella on semmoinen mielikuva tästä, että tää on, joo, se on sitä räiskintää, siellä menee mafioissa tappaa toisiaan vaan, mutta siis tässä on niin kuin pinnan alla paljon enemmän. Tämä on niin kuin vähän niin kuin tutkielma, siis mikrokosmos amerikkalaisesta yhteiskunnasta. Tämä on niin rikas kaikessa niin kuin visuaalisessa ja myöskin niin kuin, henkilökuvauksessa. On, visuaalisessa kuvauksessa ja henkilökuvauksessa, että niin kuin, siis jos ylipäänsä niin kuin tykkää elokuvista ja arvostaa elokuvataidetta, niin tämä on niin kuin katsottava. Sepä se. Siis nimenomaan tämä, että elokuvan kerronnallisesti tuossa elokuvassa ei ole yksinkertaisesti yhtään asiaa, mikä olisi objektiivisesti ajateltuna päin persettä. Niin, niin. Ei pienintäkään juttua. Niin. Siis tosiaan se, että jos ei tykkää tämän tyylisistä elokuvista, jos ei tykkää pitkävetoisesta draamasta, jos ei tykkää väkivaltaisista elokuvista, se on ihan fine, mutta nimenomaan tälleen, jos tykkää elokuvasta ylipäätään taidemuotona, niin ja ei ole nähnyt Kummisetää, niin kyllä ehdottomasti. Joo. Ehdottomasti se kannattaa katsoa. Tähdet. That's down, fucking fine. Niin kuin, ei tuohon voi enää tuoja ylistämisen jälkeen oikein muutenkaan sanoa. ei siis niin kuin, ei tässä ole mitään kysettäkään, etteikö tuosta taas niin kuin täydet 5 tähteä. Niin kuin, ihan koska minä päivänä tahansa, ihan mitä tahansa olisi tapahtunut. Niin, ei niin huonoa päivää ole, että Kummisetää ykköselle antaisi vähemmän kuin 5 tähteä. Se on ihan... Se on täysin kyllä niin kuin absoluuttinen totuus, mutta nyt mulla on sulle tarjous, mistä sä et voi kieltäytyä. Mennään kattoon kakkonen ja katsotaan, onko kakkonen ykkönen vai onko ykkönen ykkönen. Juurikin näin. Huti huijaa! Se on nyt sitten jälleen kerran taputettu tämä Francis Ford Coppolan mammuttielokuva vuodelta 1974, kyllä, eli 2 vuotta ensimmäisen osan jälkeen. Että tota noin, niin monet, tämä on yksi näistä tämmöisistä jatko-osista, että tota noin, niin monet pitää tätä parempana kuin alkuperäistä. Vähän niin kuin Terminator 1-2 ja Alien vastaan Aliens, niin mä oon monta kertaa kuuluu, että moni sanoo, että kyllä se kakkonen on ykkönen. Kyllä. Mutta ehkä me aletaan pohtimaan nyt tätä, että onko kakkonen todellakin ykkönen, jos puhutaan Kummisenän kakkosesta tai ykkösestä. No pun intended. Joo, siis elokuvahan jatkaa sitä about 10 vuotta. Vähän päälle 10 vuotta. Eli ensimmäinen elokuva alkoi vuodesta 1945 ja loppui circa 50. Joo. Ja tosiaan tässä oli 58 alkoi. Ja tässä käytiin Kuuban vallankumoukset ja kaikki läpi. Ja tämä päättyi varmaan oletettavasti kanssa silleen niin kuin 5-6 vuoden päähän. Jotain semmoista. Niitä luokkia. Että tämäkin on tämmöinen, että siis monen vuoden aikana tapahtuu. Kyllä. Ja plus tietenkään tästä tietysti pitää mainita heti alkuun, että tässä on periaatteessa 2 tarinaa. Että tässä on A- ja B-tarina. Ja siis niin kuin, mä en tiedä, kumpi on kumpi. Kyllä se varmaan Michael Corleonen tarina on se A-tarina. Periaatteessa joo, koska siis oikeastaan tämä Vito Corleonen tarina sitten oikeastaan se
pohjustaa aika lailla sitä symboliikkaa tälle Corleonen suvun kiroukselle, että mitenkä tämä periaatteessa vuosikymmenestä toiseen kulkee tämä sama meininki ihan isältä pojalle. Ja mikä sitten tämä, no mikä ykkösessä oli, että kun elokuva alkaa tästä, että Michael Corleone sanoo nämä kuuluisat sanat, että se on minun perheeni, en minä. Niin tosiaan se, että mitenkä se on kumminkin sitten erkaantunut, yrittänyt pois tästä kierteestä, mutta päätyy kumminkin tähän takaisin sitten. Joo, mutta siis tässä tosiaan B-tarinassa niin me seurataan nuorta Vito Corleone vai Vito Andolfini. Vito Andolini. Andolini. Corleonen kylästä. Joo, kyllä. Corleonen kylästä ja sitä sitten, kun se sitten joutuu pakenemaan näitä perheen surmaajia, koska siellä joku välien selvittely Sisiliassa meneillään, mikä oli varmaan varsin yleistä siihen aikaan kyllä. Saattaa olla ehkä nykyäänkin vähän. Ehkä. Ei mennä siihen. Niin sitten Vito Corleone lähetetään Amerikkaan ja siellä sitten ihan pikkupoikana ja siellä sitten alkaa rakentaa niin kuin omaa elämäänsä ja sitten koska hän on tämmöinen niin kuin aika kovanaamainen kundi, mutta ei siis sillä tavalla, että se olisi niin kuin se kovistelis, vaan siis ei. Mun mielestä kuten Michael poikansa, niin Vito Corleone myös nuorena on tämmönen, ehkä tämmönen kylmä laskelmoija tyyppi ja pokeripelaaja niin sanotusti. Joo, siis se semmoinen tietynlainen opportunisti, mutta ei mitenkään niin rämäpäisellä mentaliteetillä siinä suhteessa, että Vito Corleonehan yrittää olla kauppa-apulainen ja muuta vastaavaa. Ja sitten, no okei, duuni lähti alta, koska se piti antaa paikallisen mafiapommo sukulaispojalle. Ihan vaan sen takia, koska se käski. Ja se alkaa siitä se hidas kasvu, mikä tosiaan tekee sitten Vito Corleonelle selväksi tämän nimenomaan, että miksi olla hölmö ja tehdä hirveä määrä työtä ikinä menestymättä ja kasvamatta. Semmoiseen kukoistukseen, vaan miksei menisi tätä helpointa tietä ja käyttäisi tilaisuutta ja tilanteita hyväkseensä. Just näin. Ja siis siinä niin kuin paljastetaan siinä justiin tässä B-tarinassa se, että kuinka niin kuin, periaatteessa Vito Corleone, sitä ei haittaa, se ei pelkää. Se on peloton tyyppi ja plus älykäs tyyppi. Ja mä tykkään yli kaiken sitä kohtauksessa, missä Vito Corleone tekee ensimmäisen murhansa sitten. Kyllä. Ainakin se, mitä katsojalle näytetään. Oletan, että se on ensimmäinen hit. Oletettavasti. Eli se tappaa paikallisen mafiapomon ja mä en muista, mikä sen nimi oli. Se Fantucci. Fantucci, joo. Niin tappaa sen äijä ja tarkasti suunnittelee sen tapahtumaan, koska se tietää, että se kieltäytyy siitä vastatarjouksesta. Tai on ylipäänsä mulkku. Kyllä. Sitten se väijyttää sen siellä rappukäytävässä ja ampuu suoraan naamaa ja rintaa ja vielä suuhun vielä kaupan päälliseksi. Se oli kyllä oikein kunnon tappo. Se oli kunnon nöyryytys siihen loppuun vielä, että pakottaa imemään piippua. Just näin. Ja sitten siitähän tulee sitten, leikataan vähän matkaa sitten eteenpäin, niin siitähän on tullut tämmöinen, että kaikki kääntyy kummisenän puoleen, kun ne tarvii jotain, ja sehän on paikallinen mafioosa, mutta kuitenkin ei semmoinen sikamafioosa. Ei, siis totta kai se käyttää sitä asemansa häikäilemättä hyväkseen, että se esimerkiksi tämä vuokraisäntä, jota se yrittää, no paremman termin puutteessa kovistelee siinä, että se yrittää puhua sille, että no mitä jos mä maksan tämän köyhän leskirouvan vuokran ja sen vuokraerotuksen ja tälle, että saa jäädä sinne ja muuta, mutta sitten kun se myöhemmin tämä vuokraisäntä saa tietää, kuka Vito Corleone on, ja se säikähtää sitä, niin sen jälkeen ei enää olekaan minkäänlaista tämmöistä rakkautta tätä vuokraisäntää kohtaan, vaan se pakottaa sen sanattomasti alentamaan sitä vuokraa ja nöyryyttää sitä ja kaikkea. Ihan nimenomaan sen takia, että olisit ottanut se ensimmäisen tarjouksen, niin me oltaisiin kavereita. Niin mutta just. Se on justiin niin tämä, että siitä näytetään, että Vito Corleonesta tulee kummisetä. Ja lopulta se ympyrä sulkeutuu siinä, kun se sitten vetää loppuun tämän verikoston, millä tämä elokuva hienosti alkaa. Ja siinä nähdään ehkä niin kuin, ehkä kummisetä sarjan mun mielestä ehkä paras tappo sitten siinä. Aika lailla joo. Padre si chiama Antonio Andolini e chi sto è pezzi? Tosiaan toi, että joka ikinen kerta, kun kummisetä elokuvassa tapahtuu väkivallan tekoja, niin se on aina elokuvallisesti todella näyttävää. Ja niin kuin sanoit, niin toi on todellakin sitä kärkikastia niistä kohtauksista. Että se on
semmoinen, mitä niin kuin tälleen 50 vuotta myöhemmin kahtoo vielä tänäkin päivänä ja miettimällä miettii, että mitenköhän helvetissä tuo on tehty. Niin just, siinä on, mä en oleta näin, että tässä on myös niin kuin Dick Smithin efektit taas, ei huomattu katsoa tuossa, mutta niin kuin, samankaltaisia niin kuin, tiedätkö, naamaan ampumisia ja viiltoja, mitä siinä nyt onkaan, mutta niin kuin, niin kuin sanottu, ne ei mikään tappofilm. Mutta jos mennään siihen tarinaan A, niin siinähän tosiaan 58 vuodessa sitten Vito Corleone, niin Michael Corleone, niin sitten siellä alkaa vähän uudestaan tämmöinen niin kuin mafiajengien välien selvettely, kun se on tekemässä, Michael Corleone on tekemässä isoa miljoonan dollarin, satojen miljoonien diiliä, että se kyllä haluaisi mennä lailliseksi, ja siihen liittyy tämä tämmöinen Chaim Roth, juutalainen, joka tota, junailee jotain Kuuban bisneksiä, mutta sitähän ei Michael Corleone tiedä, että siellä on oikeasti niin kuin, siis Kuuban presidentti, mikä oli silloin amerikkalaisten tukema, niin oli häviämässä se sitten tämän sisällissodan. Eli kyllä Fidel Castro valtasi sen sitten siellä 58... 59 uutena vuonna. Niin, niin. Ja siinähän nämä bisnekset menee sitten ihan vituissa. Siitähän sitten se saa lisää niin kuin pökköä pesään tämä mafiasota, joka on siinä niin kuin hyvässä käynnissä. Ja kyllä. Eräs sieltä sukulaisistakin on siinä sitten pahasti mukana. Ja kyllä. Ja siis tässähän on nimenomaan se, että Michael Corleone on joutunut ykkösen tapahtumien jälkeen raivaamaan tiensä ja kunnioituksensa nimenomaan sinne huipulle asti. Ja nyt tulee se hetki, kun se yrittää kääntyä lailliseen puoleen, mutta tosiaan onnistuu sitten tallomaan semmosia varpaita, mitkä ei tykkää tallotuksia. Ja siinä, missä niin kun ensimmäinen kummiseta oli ehkä tarina siitä, miten tota Michael Corleonesta tulee, se joutuu vähän niin kuin pakon edessä ottamaan tämän perheen pään. Niin mun mielestä ehkä tämä toinen elokuva sitten on ehkä vähän ehkä synkempi siinä mielessä, että se tämä niinku on vähän niin kuin ehkä perheen luhistumisesta. Ensimmäinen oli kyse siitä, että perhe yhdistetään uudestaan, mutta tässä se vähän niin kuin hajoaa sitten tämä perhe. Siinä on Talia Shire, joka näyttelee Kanita, joka on tullut vähän sellainen hupakko, mikä matkustelee ympäri maita ja maantoja. Kyllä. Mutta kaikki tuntuu vihaavan Michael Corleone, paitsi Tom Hagen, joka ei ole sitten niin kuin oikea veli kuitenkaan. Kyllä, kyllä. Ja siis nimenomaan tässä se varmaan tulee se syy, minkä takia Kummista kakkosta pidetään periaatteessa parempana elokuvana kuin ensimmäistä, on se, että se synkkyys on niin käsin kosketeltava paikoitelle, että vaikka niin kuin ensimmäisessä osassa se on kumminkin, vaikka se teema sillä taustalla itsellään on todella rujo, että tämä valta korruptoi parhaimmankin ihmisen ja lopputulos on semmoinen, että ei tässä ole voittajia tässä tarinassa, tässä ei ole mitään kaunista, tässä on vaan väkivaltaa ja kuolemaa. Mutta loppujen lopuksi se tarinan niin kuin tapahtumien kaari menee siinä, että Corleonen perhe nousee ahdingosta Michaelin avulla sitten tosiaan valta elittiin ja ykköspaikalle ja niin edes poispäin. Eli tulee tämmöinen niin kuin kieroutunut tuhkimotarina periaatteessa. Niin voisi kyllä sanoa. Niin siinä suhteessa tämä A-tarina tässä kakkosessa taas puolestaan, kun se on tämmöistä rypeämistä, se on nimenomaan tätä, että mitenkä näytetään, että se siitä väkivallasta ja synkkyydestä sitä ei vaan pääse eroon, että vaikka kuinka yritetään laillista bisnestä, niin koko ajan tulee joku, joka rupeaa mittailemaan sitä kikkeliä ja kohta pitää taas aseiden laulaa ja sä et ole turvassa edes omassa makuuhuoneessa ja niin edes pois. Joo, ja siis plus se, että sen suhteet menee tosi pahaksi omaan vaimoonsa nähden, eli tämä Kay, jota näyttelee Diane Keaton edelleen tässä elokuvassa, niin sehän oikein joutuu lyömään sitä, kun se meinaa jättää se, että vittu sä et mun lapsia jätä, saata. Että niin kun, toikin siinäkin alkaa niin kun ydinperhe luhistumaan siihen. Kyllä, kyllä, ja siis nimenomaan tämä, että no lähdetään nyt siitä olettamuksesta, että siellä ruudun takana on joku, joka ei ole elokuvaa nähnyt, joka on ihan ymmärrettävää toki, niin ei paljasteta loppuratkaisuja isoimpia twistejä, mutta kyllähän siinä aika vahvasti on nimenomaan nämä perheen rivien rakoilemiset on vahvana teemana läsnä. Ja, ja todella mun mielestä äärimmäisen hyvin kuvattu siinä suhteessa, että tämä on semmoinen aihe, mikä menee helposti pateettisuuteen. Tiedätkö, että ruvetaan the family, mi familia, ruvetaan mehustelemaan tämmöisillä yksinkertaisilla, mutta siis helpoilla aiheilla. Niin tässä elokuvassa, niin kuin ensimmäisessä osassakin ja lajissansa myös kolmosessa, on se, että se teema pysyy vahvasti kasassa. Se ei missään vaiheessa tunnu teennäisiltä, vaan se tuntuu siltä, että joku haluaa kertoa nyt
hienon tarinan. Joo, ja siis ylipäätään se, mikä tekee kummisetä elokuvista niitä elämää suurimpia mestariteoksia, mitä ne on se, että kun jokaisesta elokuvasta löytyy aina jotakin pikkukritisoitavaa, joka nyt on sitten se, okei, sä annat joskus vähän hassuja valaisuratkaisuja anteeksi ihan, koska kaikki muu toimii. Sä annat jonkun huonon näyttelijäsuorituksen anteeksi, koska kaikki muu toimii, mutta onko näissä elokuvissa niinku yhtään mikä ei toimi? Silleen, niin kun, no. Silleen se, että onko siellä mitään niin, semmoista elementtiä, mikä joutuu antamaan anteeksi? No, lähdetään siitä, että filmin pituus on juman kautta 3 tuntia 15 minuuttia. Niin ei se mun mielestä pitkälle tunnu. Ei, siis varsinkin, no ykkösen kohdalla se varsinkin niin kuin hämmenti tälläkin niin, katsomiskerralla, että tähän saatana meni ihan niin kuin tosta noin vaan. Ja tää vähän, en voi kieltää, etteikö se vähän toi 3 tuntia 10 minuuttia, että no nytten joudutaan vähän valmistautumaan jonkunlaiseen niin kuin puudutukseen, mutta ei, siis tosiaan ei, että tämä rullasi ihan yhtä lailla hyvin alusta loppuun asti, että jos tulee jonkunlaista tyhjäkäyntiä jossakin kohtaa, niin sekin lunastetaan sillä, että tälläkin oli joku pointti. Kyllä. Se Kuuba-segmentti esimerkiksi on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että siinä tapahtuu niin paljon sen aikana, että väkipakollakin katsojalle tulee vähän semmoinen olo, että laahaako tämä vai ei. Niin. Mutta koska se lunastus on semmoinen, kyllä, mitä se on, niin sen jälkeen tietää tasan tarkkaan, että ei laahannut. Toimii. Mikä sun mielestä, minkä takia sun mielestä tässä on nämä A- ja B-tarina? No siis käytännön syyhän on yksinkertaisuudessaan se, että kummisetä kirja, niin sehän on käytännössä katsottuna kummisetä yksi elokuva plus sitten tämä B-tarina kummista kakkosesta. Eli tämä A-tarina Michael Corleonesta ja niin edes poispäin, mitä kakkosessa on, niin se on täysin elokuvaa varten käsikirjoitettu. Okei, sehän on se, niin kuin se käytännön syy, että miksi ne on erillään siellä ja niin edes poispäin, mutta mä väitän, tai olen itse hyvin vahvasti sitä mieltä, että se ei rajoitu siihen, vaan että se on totta kai, sillä on taiteellinenkin ratkaisu, ja se ratkaisu on yksinkertaisesti näyttää just tämä, että miten se sijoittuu monelle vuosikymmenelle, että nämä asiat ei muutu periaatteessa. Se on ihan hyvä pointti. Mun mielestä ehkä tarinallisesti se voi pointti myös olla semmoinen vähän niin kuin kontrasti, tiedätkö, miten asiat toimii hyvin ja miten ne toimii huonosti. Koska jos niin kuin katsotaan sitäkin, siellä on vähän semmoinen seepiaväri niissä vanhoissa ajassa. Se on vähän niin kuin vanhan valokuvan tyylinen aika. Se on aika. Vähän samalla tavalla kuin vanhat italialaiset kuvaajat on aikanaan sotkenut vaseliini ja kameran linssiin, niin mä melkein veikkaan, että tässä on tehty jotakin samantyyllistä. Ihan sen takia, että se saadaan niin kuin pehmeämmäksi. Mutta jos puhutaan hetki kuvauksesta, niin sinähän on paljon, eli tämän filmin oli sama äijä kuvannut kuin sen ensimmäisen. Joo. Niin siinä missä ensimmäisessä oli niinku käytetty paljon semmoista niinku dualistista kuvausta, sillä että tiedätkö, että puolinaamaa on musta, niin mun mielestä tässä on suosittu enemmän siluettimaista kuvausta. Mutta sitä siluettityyliä nähdään mun mielestä vaan, niinku, tai ainakin suurimmassa osaksi siellä, niinku, mikä sijoittuu niinku näissä nykypäivään, tai siinä 50-luvulla. Kyllä. Ei niissä vanhoissa ajoissa. Siellähän se on aika tasaisesti valaistunut. Ei, joo, se on nimenomaan se. Tämä mun mielestä kertoo aika pitkälti siitäkin ajatusmaailmasta, että miten se on se niin kun, silloin, kun asiat olivat yksinkertaisempia niinkin sanotusti. Se on kaikessa yksinkertaisuudessaan se meininki on just tätä, että kaikki näytetään selkeästi, tapahtumia ei peitellä, ja sitten kun tulee tämä Fantuccin murha, niin silloin Vito Corleone käy sen lampun sammuttamassa käytävästä, ja siinä tulee ensimmäistä kertaa ne varjot, se paha enteisyys. Mitenkä niin kuin nämä rikokset suoritetaan pimeydessä. Mitähän varten sitten ne ei ole kuvannut vaan sitä takaumajuttua? Niin kuin erillisenä elokuvana. Niin. Mä en usko, että siinä materiaali riittäisi. Niin. Onhan se nyt aika pitkä, mutta siitä olisi tullut kyllä merkittävästi lyhyempi elokuva kakkosesta. On joo, siis sitä mä just tarkoitankin, että materiaali ei olisi riittänyt siinä suhteessa, että no tässä on se vähän sama kuin tänä päivänä, kun sulla on olemassa joku elokuva-franchise, joka on lainausmerkissä lypsetty tyhjäksi, että sä et enää keksi, että
no okei, mä en voi enää tehdä tälle viidennettä, kuudennettä jakko-osaa, koska nyt ollaan käyty jo avaruudessa asti ja niin edes poispäin. Kyllä ne voi. Niin, sitten tehdään prequel. Niin. Ja se ei ikinä toimi. Niin, se on mun mielestä kanssa aina ihan leikki. Se on siinä vaiheessa, kun joku sanoo vakavalla naamalla ääni, että pitäisikö tehdä prequel, niin tietää, että nyt pitäisi vetää niin johtoseinästä ja nyt himaa vaan. Suihkuu saatana. Mutta eikö sä puhunut sitä, että Paramount, kun ne halusi tuottaa heti kakkosen, niin mutta ne vaatii, että siinä on part 2. Se oli, käsittääkseni se oli ainoa vaatimus. Niin. Mä olen jonkun Koppolan haastattelun aiheesta katsonut, ja koska ykkönen oli sleeper-hitti, että maailmanlaajuisesti tuotti sen 250 miljoonaa, niin pienellä 6 miljoonan budjetilla, niin ne antoi Koppolalle sit vapaat kädet, ja aika lailla niin kuin ainoat vaatimukset taisi olla tyyliin, että siinä pitää olla se part 2 nimeissä väkipakolla, ja tosiaan se, että totta kai joku aikataulu tähän mennessä pitää olla deadline valmis, mutta muuten tämä on ihan täysin Koppolan kädenjälkeen, niinkin sanotusti. Voisikohan siinä myös olla semmoinen motiivi, että, niin kun, että jos se on niin, okei, me kuvataan loput tästä kirjasta, mitä me ei kuvattu, niin siis kuitenkin se, mutta jos siinä on part 2, niin mutta sitten meillä ei ole yhtäkään samaa näyttelijää, mitä oli sitten niin kuin ensimmäisessä osassa. Niin ehkä se voi olla tämmöinen kaupallinen ratkaisu. Joo. Ja siis sanotaanko nyt näin päin, että jos tuo on se kaupallinen elokuva, mitä niin kuin pitää katsoa, niin fucking bring it. Mutta niin kuin sitten taas Kummiseta kakkonen, mistä varmaan oli vähän pettymys, mutta siis tämä tienasi lippuluokalla vain 57 miljoonaa tai jotain semmoista, alle 60 miljoonaa. Eli ei niin kuin läheskään niin iso hitti. Ei, mutta siis miettii siltäkin kannalta, että budjetti ei kummiskaan ole ollut. Mä en sitä tarkistanut, mitä se tarkalleen ottaa ollut. Mä en nyt jaksa oikein uskoa, että se ole kauheasti yli 10 miljoonaa nyt ainakaan sen ajan dollaria on ollut. Että jos sä niin kuin, no jos otetaan vaikka se 10 miljoonaa ja se tuottaa 50, niin onhan se nyt hyvä. Mutta siis niin kuin, ei voi olla ajattelematta sitä, etteikö se ole vähän pettymys kuitenkin ollut. Niin. Mutta siis siinä vaan saattaa olla, että, niin kuin, joo, että jatko-osat silloin ei ollut mitenkään kauhean yleisö. Tai niin kuin ihmiset sanoo, että mitä vittu, mä oon nähnyt Kummisedän jo, että niin kuin, mitä mä menen uutta Kummisedän. No vittu, mä oon nähnyt, että joo, ne ammuskelee siellä näin. Tälle tuli 11 ehdokkuutta, Oscareita ja muistaakseni 6, niitä vei kotia. Ne kaikki tärkeimmät, eli paras ohjaus, paras leffa, paras musiikki, ja tästä me ei kumpikaan muistettu, puhuttiinko tästä viime kerralla, mutta Ninjo Rota, joka on tehnyt ensimmäisenkin Kummisetään musiikin, niin sai Oscarin sitä ykkösestä, mutta se evättiin, koska se katsottiin, että se joku myöhemmin hiffasi, että se on plagiointi, tai siis niin kuin, se käytännössä yksi... Kierrätti omaa materiaaliansa. Niin, kierrätys. Siis... Eli se on italialainen elokuva Fortunella vuodelta 1954, jossa Ninjo Rota oli tehnyt musiikit, niin se on ihan täysin yksi yhteen on tämä Speak Softly Love-kappale, mikä siinäkin on. Ja, no näinhän siinä sitten kävi, että pystyi takaisin. Ja, no ei mitään, Ninjo Rota teki tähänkin musiikit ja tässäkin soi yhden kerran kyseinen tunnari, mutta hyvin rankasti modifoitua. Joo, siis kyllä tässä on mun mielestä enemmän musiikkia ja ehkä koskettavampaa musiikkia vielä. Tämä niin kuin, siis mikään ei ylitä kyllä ykkösen, mutta niin kuin, tämä on otettu vähän niin kuin se ja pistetty vielä vähän lisää. Tämä on niin kuin silleen kokonainen ooppera periaatteessa siinä, missä ykkösessä toistuu se yksi teema miljoona kertaa ja valtsit ja muut. Just. Tälle, tietysti ei ole huono asia missään nimessä, mutta se on selkeästi enemmän tämmöistä teemapainotteisempaa siinä, missä tässä on kokonainen laaja skaala sitten erikseen. Joo. Eli no ehkä siihen aikaan sitten tosiaan, kun Oscarit vietiin, niin ehkä silloin otettiin Oscarit vähän vakavammin. Nythän voi mennä lavalla ja... Vetää sitä toista turpaa ja ottaa minkäänlaisia jälkeen. Niin, kerrota sen jälkeen pystinko, paras lyönti Oscar-gaalassa. Kyllä. Onko tämä parempi kuin Kummisetä ykkönen sitten? Onhan se iso kysymys, että siitä on yhtä monta on mielipidettä, kun kysyttävääkin on, mutta kyllä mä aina kallistun sen ykkösen puoleen, sen yhden millin verran enemmän. Että se on hirveän tylsä vastaus siinä suhteessa, että vaikka niin kuin kumpikin elokuva, en mä oikein osaa silleen vakavalla naamalla sanoa, että niin kuin mikä se on loppujen lopuksi ykkösessä, mikä tekee sen yhden millin ylimääräistä, mutta se on ehkä se, se on virtaviivaisempi. Se on just se sana, mitä mä käyttäisin. Mutta mä veikkaisin, siis on semmoinen teoria, että niin kuin moni varmaan pitää kakkosta parempana. Tämä on ehkä monipuolisempi, kun tässä on justiin Robert De Niro on siellä menneisyydessä, siellä on se monta hyvää kohtausta, sitten on nykyään se, missä on taas Al Pacino,
niin kuin kaksi varmasti niin kuin siihen aikaan nousevaa tähteä oli niin kuin juntattu samaan filmiin, mutta toisaalta tässä taas ei ole sitä luonnonvoimaa, jonka sanotaan Marlon Brandoksi, että niin kuin se on miinus. Mutta siis kaikin puolin muuten niin kuin siis tosi hyvät näyttelijät ja näin. Mutta niin kuin sanottu, niin kuin ehkä toi ykkönen on kuitenkin, se on ehkä selkeämmin, se on selkeämmin selitetty se, että okei, mafioiset, niin kuin, niillä on sota. Mutta tässä on kauheasti kaikkia aineksia, niin kuin enemmän, niin kuin justiin se menneisyysjuttu, miten sitä isästä tuli Vito Corleone, ja sitten niin kuin se, että miten yritetään tehdä tämä, niin kuin, tämä Kuuba-juttu tälläin, ja niin kuin, tota noin, niin sitten Kuuban vallankumous. Kyllä. Se, että siellä perheessä on petturi ja sitten siellä on tämä Frank Benjangeli ja sitten Hyman North, no ei kun Roth, niin tota, siis kauheasti on lisää hahmoja, eikä siinä mitään, mutta niin kuin siis vaikeasti, tai siis niin kuin monimutkaisempi juoni. On joo, ja siis se on sarjassa, me tämä on se kysymys sitten justi, että onko se nyt hyvä vai huono niin, asia. Onko se hyvä vai huono? Ei se ainakaan huono ole, siitä mä olen ihan sata varma, mutta just se, että Jos tarvitsisi katsoa niin kun joku kaunis päivä, sulla olisi niin kun 3 tuntia tapettavaa aikaa, niin todennäköisesti mä katsoisin kummin sitä ykkösen. Mm. Koska sä et ehtisi katsoa sitä kakkosta. Hyvä pointti. Sitten sä oot, mitähän vittua se tapahtui lopussa. Ihan niin kuin en olisi nähnyt miljoonaa. Sä oot, jos sulla olisi 3 ja puoli tuntia. Jos sulla olisi 3 ja puoli tuntia aikaa intermission kanssa. Niin, niin tota, tupakalla ja kusella. Kyllä, niin ehkä mä silti sen ykkösen kahtosin ihan just nimenomaan sen takia, että se tietyllä tapaa se soljuttaa sen 3 tuntia. Mm. Ehkä vähän pikkelämmin. Niin ja siis ykkönen on ykkönen. Siis siinä periaatteessa niin kuin kakkonen on lisää samaa mitä ykkösen. Mutta ykkönen taas, siis niin kuin varsinkin mä voisin kuvitella siihen aikaan, kun se on tullut niin kuin tosi freesi. Niin kuin, että wow, että niin kuin, eihän siihen aikaan, niin kuin periaatteessa jos mietitään vanhan ajan gangsterielokuvia, niin ne oli näitä tiedätkö, kieltolakielokuvia joo, pääasiassa. Joo. Ja niin kuin, ne oli ehkä pääasiassa tämmöisiä B-action-elokuvia. No lajissansa joo, lajissansa ei, mutta siis kyllä niin kuin ehkä tuon ajan mittapuulla oli enemmänkin just semmoista, että tota, se mitä niin kuin tänä päivänä mielletään enemmän semmoiseksi valtavirta-elokuvaksi. Mm. Että toi 60- ja 70-lukuhan on siinä mielessä mielenkiintoista aikaa Hollywoodissa, että niin kuin valtavirta-elokuva on ollut taiteellisesti vakavasti otettavaa. Mm. Että toista kertaa ei ole Hollywoodin historiassa oikein samanlaista ajanjaksoa tullut, eikä valitettavasti välttämättä tulekaan. Mm, niin. Niin siinä mielessä just verrataan jotakin James Cagneyin gangsteripaukutteluja näihin, niin onhan niissä aika iso laadullinen ero taiteellisessa mielessä. Ehkä niin kuin varmaan just 70-luvun mittakaavasta katsottuna ne on vähän semmoinen cheesejä, semmoinen kliseisiä. No niin, niin, joo, niin. Kyllä. Että, niin, mutta tämä oli niin kuin semmoinen oikea A-luokan draama, A-luokan henkilöillä, näyttelijöillä ja niin kuin ohjauksella ja kaikin puolin toteutuksella. Näin. Kysymys. Toimiiko tämä sun mielestä omana elokuvana? No siis tuohon oli itse asiassa tulossa tuossa keskustelusta siitä, että kumpi on parempi, se ensimmäinen vai tämä, niin mä itse mielensä, että hyvät jatko-osat, semmoiset jatko-osat, mitkä on parempia kuin se ensimmäinen osa. Niin niitä kaikkia, joita ei toki ole hirveän montaa, mutta niitä kaikkia yhdistää aina nimenomaan just tuo. Mm. Sä voit kahtoa ne omana elokuvanasi. Mm. Esimerkiksi joku Asfalttisoturi on semmoinen elokuva, helposti. Minkä helposti pystyy katsomaan. Siinä on minuutin prologi alussa ja sen jälkeen ei muuta kuin täyteen meininki ja sun ei tarvitse tietää ykkösen tapahtumista sen enempää. Mutta jos olet, vaikea sitä on kuvitella, että niin kun ei tietäisi, mitä ykkössä tapahtuu, koska me nyt, varsinkin nyt ollaan katsottu nämä peräkkäin. Mutta mä voisin olettaa, että niin kyllä sä varmaan pääset aika nopeasti tästä niin jyvällä, ketä nämä ihmiset on. On joo, siis se alku, se että se aloitetaan nimenomaan, aloitetaan hyvin nopeasti, mennään sinne 1900-luvun Sisiliaan. Se on musta hyvä veto, että niin kuin ilman sitä, niin tässä kehtäisi tosi kauan, että niin kuin ilmaistaan, että minkälainen elokuva tämä on. Mm, tiedätkö, että niin kuin, et sä tietäisi, että tämä on niin kuin mafia. Että siis nämä on ehkä tämmöistä vähän hämäräperäistä porukkaa, mutta niin kuin se on ehkä ainoa, mikä siinä niin kuin se erottaa siis niin, siinä suhteessa, on se, että kun tulee tämä, että Vito Corleone ja Ellis Island 1901 ja sitten tulee Anthony Corleone hänen lapsen lapsensa 1958, niin tämmöisillä plakaateilla ei esitellä Michael Corleonea. Niin se on ehkä se ainoa
mikä periaatteessa tekee sen, että sun olisi hyvä olla kahtonut se ykkönen sen pohjalle. Joo, siis niin kuin Michael Corleone ihan tulee tässä aika vai vihkaa. Se näytetään siellä, että se on taas yllättäen aika alussa on juhlat, kyllä, mitkä muuten on mielenkiintoisesti paljon enemmän amerikkalaiset juhlat. Siellä on sitten semmoista niin kuin, mitä sen musiikki... Pönöyttämistä ja sitten on big band musiikki. Big band musiikki just. Joo, ja... Ei ole enää se sitä niin kuin tarantellaa, mitä se yrittää toi. Pentangeli yrittää, että vittu soitakaa tarantelaa ja sitten sille vaan vittuillaan, niin se alkaa soittaa sitä niinku tota... Mikä se nyt olikaan? Jotakin jänkidudella. Jotain tämmöistä jänkidudella, joo. Anyway. Mutta niinku kuitenkin siis Michael Corleone esitellään ihan niinku laajasta kuvassa. Se ei tule mitenkään esiin sieltä. Kyllä. Ennen kuin sitten mennään niinku sinne sisään taloon ja näin. Mutta niinku sanoit, että niinku ei siitä voisi niinku päätellä, että okei, tää on vaan joku yksi näistä tyypeistä. Niin... Kyllä. Ja se tosiaan, tota, mikä tulee tuossa hyvin mielenkiintoista, tuo itse asiassa petaa tämän elokuvan todella hyvin, varsinkin ykköseen verrattuna, koska se ykkösen hääkohtaus on, niin kuin me keskusteltiin, sun äärimmäisen italialaisen tuntunen. Ja pitkä. siis lähinnä just nimenomaan se, että se vaikuttaa semmoiselta elokuvalta, minkä italialainen elokuvan tekijä olisi voinut tehdä. Et siinä on hyvin vahvat ne perinteet, mitä katsotaan. Ja, ja varmaan ihan tarkoituksella. Tarkoituksella varmastikin, joo. Ja tota, tosiaan nyt sitten, kun me ollaan vuodessa 58 ja perinteet on unohdettu, isä on kuollut jo aikapäiviä sitten ja tälleensä, niin tota, se nimenomaan, että se on amerikkalaistunut niin vahvasti, niin se petaa tosi paljon sitä kokonaisajatusmalliakin siitä, että Corleonen perhe on nyt saavuttanut jonkun semmoisen lakipisteen, missä enää ei asiat välttämättä olekaan niin hirveän hyvin enää tämän jälkeen, koska se valta on korruptoinut siihen pisteeseen asti, että tämä rakastettu perhe on periaatteessa unohdettu ja valta ja raha on se, mikä merkkaa enemmän. Suhteet merkkaa enemmän, se, traditiot ei ole enää millään tavalla arvokkaita ja muuta tämmöistä vastaavaa. Sinne kutsutaan senaattori käymään, pitämään puhetta, joka ei halua Jumalalta olla siellä, koska se on korruptoitu. Se on niin pelkkää niin kuin pintaa ja kulissia se, ja sitten ne menee vittuilleen sinne, mutta joo, katsokaa itse, niin näette siinä kans niin kuin hyvän kohtauksen kyllä. Tota, mitä luulet, kumpi voittaisi? Tota noin, niin Michael Corleone vai Anthony Montana? Todennäköisesti Michael Corleone ihan pelkästään sen takia, että se ei ole niin raivotautinen rakki kuin Tony Montana on. Se niin sekopäin. Niin se niin sekopäin, että Tony Montanan turmioksihan koituu nimenomaan tämä myös se oma perään antamattomuutensa. Ja oma supply. Don't get high on your own supply. Mutta toisaalta taas ei, siis Tony Montana ei tehoisi, kun se vetäisi niin paljon kokkelia, niin siinä ei teho mikään. Niin. Koska se ammutaan vaikka kuinka monta kertaa konepistolle, se ei vaan kuva. Jos on videopelihistoriaa uskominen, niin se selvisi hengissä sitä. Niin se selvisi vielä hengissä. Okei, no se siitä. Leikki sikseen. Ja nyt meillä on vain yksi tehtävä enää tehtävissä. Annatko sieltä sen VHS, niin mennään katsomaan tämä VHS. Me emme suinkaan katsele tätä seuraavaksi, tätä 4K Ultra HD-pakettia, vaan me menemme katsomaan kummiselta 3 teatteriversion VHS:ltä. Let's go! Sinä et ollut nähnyt tätä... Enkä minäkään kyllä. Pelkästään teatteriversion olen aikaisemmin nähnyt ja tämä oli ensimmäinen kerta Kodan suhteen. Joo. Sama juttu. Eli kenties tässä voidaan ehkä aloittaa sillä, että tota, mitä tämä Koda tarkoittaa? Kodahan on siis, tota, sehän on musiikkiterminologiaa, sen pystyisi tiivistämään helposti siihen, että Koda on, se on epilogi. Joo. Se on se, mitä tapahtuu varsinaisen tarinan jälkeen. Se on se... Paremman termin puutteessa vähän niin kuin jälkipyykki. Se ei enää ole sitä loppuhuipennusta, koska se on tapahtunut jo siinä varsinaisessa tarinassa. Nyt on vaan se, mitä hahmoille tapahtuu. Joo. Tämä ei ollut mulle todellakaan tuttu sana, tämä Coda, mutta tota noin, niin mä ajattelin, että se on joku teko sisilianen termi, joku verikosta tai joku semmoinen. Mutta anyway, tota niin, tämähän oli elokuvan alkuperäinen nimi. Että tota, ohjaaja Francis Ford Coppola ja kirjan kirjoittaja Mario Puzo, kun ne yhdessä laatetaan tätä käsikirjoitusta, niin funtsi nimeä ja okei, Godfather, Coda. The Death of Michael Corleone, mutta Paramount Studio vaati sitten, että ei mitään semmoista vitun paskaa, kukaan ei ymmärrä tätä. Se on kummiseta kolmannen ja that's fucking it. Periaatteessa sama homma kuin kakkosen kanssa, että Paramountilla oli periaatteessa vain yksi
konkreettinen vaatimus Kummista kakkosen suhteen. Sen nimi pitää olla Part 2. Part 2. Ja niinhän tämä oli. Tämä teatteriversio oli Part 3. Kyllä. Tämähän kertoo siitä, kun Michael Corleone ja Vatikaan... Ja nyt siis puhutaan tästä Coda-versiosta. Tämä on merkittävästi erilainen tämä Coda-versio tähän teatrikalkaatiin. Tämä alkaa eri lailla ja tämä loppuu eri lailla. Tai siis niin kuin loppu on erilainen ja kohtausten paikkoja on vaihdeltu. Siinä on paljon muutoksia, mitä te ei varmaan tässä mennä yksityiskohtiin. Eikä me niitä kaikkia kyllä tiedetäkään. Koska meillä kummallakin oli tosi pitkä aika, kun ollaan nähty. Kyllä. Tässä mentiin tosi puhtailla silmillä sen suhteen, mutta lopullisesti sisällöllisesti hän nämä on hyvin samanlaisia niin sen suhteen, että tarinaanhan ei tule uusia juonenkäänteitä, ei tule mitään semmoista, mitä ei olisi tapahtunut jo aikaisemmin, mutta tällä kertaa vaan tosiaan ne on tietyt avainkohdat on kerrottu eri tavalla ja kokonaisrytmitys on radikaalisti erilainen siinä suhteessa, että tämä Coda on, se on selkeästi jouhevampi. Ilman muuta. Parikymmentä vuotta on kulunut Kummisesta kakkosesta ja Michael Corleone on tekemässä diiliä Vatikaanin kanssa, että ne saa tämmöisen niin kuin Vatikaanin omistaman immobiliare-yhtiön hallintaansa. Siellä muuten olisi hyvä juomapeli, kun katselet Kummisesta kolmosta, niin aina kun sanotaan immobiliare, niin ota huikat. Taatusti et muista, mitä siellä lopussa tapahtuu. Ottakaa mietoa, älkää väkeviä. joo. Mutta okei, siinä tulee kaiken näköistä lipstaakkelia. Kuvioihin palaa, tai siis saapuu myös tämä Andy Garcian esittämä, sano kuka sen nimi oli? Vincenzo, joka on siis tämä Sonin, eli James Caanin esittämä hahmon ykkösestä. Se on hänen niinku, joku lehtolapsi sitten kyllä, tämä. Kyllä. Mutta niin kuin, mä nyt puhun Andy Garciasta, niin Andy Garcia haluaa olla, siis haluaisi niin kuin ennen kaikkea olla osa Corleonen perhettä. Ja sitten vähän vikittelee Michael Corleonen tytärtäkin siinä välissä. Ja siinä tulee vähän sellaista romantiikkaa ja juonittelua ja kaiken näköistä mafiooso-touhua. Meillä on tämmöinen Joey Zasakin siinä, sit, mikä on New Yorkin pahimpia mafiakundeja ja nouseva rikollinen, joka yrittää kerralla sitten vähän niin kuin pyyhkästä koko niin kuin vanhan kaartin mafiooso ja sitten pois tällä helikopterihyökkäyksellä. Ja sitten tietysti Don Altobello, joka... Eli Wallach näyttelee häntä ja on tämä Don Vito Corleonen yhteistyökumppaneita ja ystäviä. Ja tosiaan menemättä spoilereihin ainakaan vielä tässä vaiheessa, mutta hän näyttelee hyvin merkittävää avainhahmoa tarinassa. Joo. Kyllä. Ensimmäinen alkaa häillä, toinen alkaa muistutapas nyt, oliko nekin häät? Ne oli häät, kyllä. On myöskin häät, joo. Mutta siis tämähän alkaa, tässä juhlitaan sitten Michael Corleonen tätä... Hyväksytään Vatikaanin valtuusto. Joo, kyllä, joo. Vähän eri asia, mutta isot juhlat kuitenkin. Isot juhlat kyllä ja italialaistyyliset juhlat. Ja sitten taas tässä juhlien aikana niin kun meillä alkaa kiristyä tämä tämmöinen konflikti osapuolten välillä. Ja kyllä. Sitähän aletaan sitten selvittelemään. Taas käydään Sisiliassa ja siellä myös ollaan pitkän aikaa. Ja myöskin se, että niin kun loppuhan huipentuu sitten tämmöisen montaasin omaiseen niin kun teurastukseen sitten, kuten kyllä. Kaikissa kummassakin aikaisemmassakin Kummisedessä. Varsin solid suoritus kyllä. Kyllä. Monet pitää Kummisetä kolmosta niin kun selkeästi, tai niin kun paskana elokuvana. Joo. Minä en allekirjoita tätä. En mäkään. Siis onhan tämä nyt totta kai, jos ruvetaan vertaamaan Kummista ykköseen ja kakkoseen, niin eihän se nyt tietenkään ole yhtä hyvää kuin Kummista ykkönen ja kakkonen itsestäänselvistä syistä. Joo. Mutta onko tämä huono elokuva? Ei missään kohtaa. Ei todellakaan. Varsinkaan tämän Coda-leikkauksen myötä, kun tämä rytmitys on paljon parempi mitä aikaisemmassa, niin nyt varsinkin niin voi aika vakavalla naamalla sanoa, että puhutaan semmoista solidista 4 tähden elokuvasta kuitenkin. Joo. Ja siis niin kun, ehkä se justiin niin kun mainitsit, että niin kun, tämä ei ole vaan niin hyvä ja se on ihan totta. Mutta niin kun, ehkä se suurin syy, minkä takia ihmiset, niin kun, tai siis niin kun, tässä on parikin syytä, minkä takia monet dissaa tätä tietysti. Ehkä tämä, että liian niin kun, tämmöinen ehkä abstrakti tämä immobiliaare-käsite ja tämä Vatikaanin juonittelu ja tämmöinen, niin kun, se on niin kun, ihan eri kaliberia kuin esimerkiksi justiin niin tämä suorasukainen tämmöinen street war, mikä siis oli niin kun, tässä Kummisetä ykkösessä. Kyllä. Ja myöskin niin kun, se on paljon vaikeammin ymmärrettävä kuin esimerkiksi Kummista kakkosen tämä periaatteessa suvun sisäinen tai talon sisäinen valtataistelu. Lähes kaikki
hahmot palaa tässä, mikä oli kakkosessa, eli ne, jotka ei kuollut. Eli Al Pacino tietysti palaa, Michael Corleonena, Talia Shire painaa konniena menemään. Ja nyt sillä on mun mielestä paljon merkittävämpi rooli tällä Talia Shirellä kuin aikaisemmin. Huomattavasti joo, siis tässähän nähdään tavallaan se mielenkiintoinen kaari siinä mielessä, että ensimmäisessä Kummisedässä Constanza on tosiaan se on tämmöinen tavallaan niin kuin ressukka, kiltti tyttö, jota sitten niin kuin huono paskamainen aviomies pahoinpitelee muuta vastaavaa. Että se on semmoinen melkein jopa hissukka, mikä nyt vaan sitten muutaman kerran kiehuu yli. Joo. Kakkosessa ykkösen aiheuttamien tragedioiden jälkeen niin siitä on kehkeytynyt tämmöinen kosmopoliitti, pahoittelen sanavalintani, mutta lunttu. Joo, hempukka. Hempukka, kyllä. Hänellä on paljon suhteita ja hunsvotteja ja yksikään näistä ei ole millään tavalla merkityksellinen ja ylipäätään elämänhallinta on ehkä vähän siellä niin kuin vasemman käden puolella. Ja tässä nähdään se mielenkiintoinen kaari siinä suhteessa, että Constanzasta on tullut nyt nimenomaan tämä. Hän ymmärtää oman asemansa Corleonen perheessä ja hän yrittää tavallaan rakentaa semmoista uskottavuutta itsellensä, että nyt se rupeaa puhumaan kovaa ääneen ihmisten tappamisesta ja mitenkä kunniaa sitä, kunniaa tätä. Ja samaan aikaan Michael Corleone kahtoo vierestä silleen tonnin säteli ilman naamalla, että siinä on ihan kivoja ideoita sulla, mutta huomaa, että ei ole paljon kokemusta. Niin, mä haluan vaan pois tästä. Just when I told you, I was out, they pulled me back in. Ja toi Robert Duvall ei palannut tähän Kummisetä kolmoseen, koska ilmeisesti internetin mukaan hän vaati samaa palkkioa kuin mitä Pacinolle maksettiin. Ja ilmeisesti sitten, mehän vähän mietittiin tuossa filmin aikana, että mikähän siinä voi olla. Niin mä luulen varmaan, että on haluttu säästää rahaa, että Tom Hagen ei ole tässä. Ja en tiedä, oliko ennen tätä päätöstä sitten vai jälkeen, niin siis tämä sinähän on korvaava henkilö. Siinä on tämä, mä en muista hänen nimeä taas, mutta näyttelijä on George Hamilton, näyttelee sitä korvaavaa Tom Hagenia sitten. Mutta sillä ei juurikaan ole tekemistä tässä elokuvassa. Siis sen takia mä heitenkin tämmöisen niin kuin kysymyksen ilmoille oikeastaan, tai ajatuksen ilmoille, että olisiko tämä elokuva hyötynyt siitä, että siellä on Tom Hagen? Ei varmaan. Periaatteessa joo, olisi se kiva, jos se duvaali siellä näkyy ja tälleen, että taas yksi tunnistettava hahmo lisää, mikä siinä. Mutta let's face it, siinä vaiheessa, jos sä oot niin kovan kaliberin näyttelijä kuin Robert Duvall on, ollut jo tuohon aikaan ja vuosikymmeniä aikaisemminkin, niin se, että sä oot paikan päällä vaan näyttämässä naamaa, hei minäkin on täällä. Niin, että se ei ehkä hänen arvoisensa rooli. Se ei ole hänen arvoisensa ja toisekseen onko se palvelus elokuvalle vai ei, ei. Että kyllä mä oon silleensä ihan tähän lopputulokseen myös ihan tyytyväinen. Mutta siis ennen kaikkea tämä on jälleen kerran Michael Corleonen tarina, eli tässähän hän on vanha mies ja hän haluaa ihan oikeasti pois tästä rikollisesta maailmasta, niin kun vaikka siinä alussa selitetään, että se on myynyt kaiken kasinotoiminnan, ei uhkapelejä, ei mitään tämmöistä, ja myöskin se niin kun antanut pois niin kun nämä kaikki mafia-hommat sitten. Niin kun kyllä, luovuttanut ne muille perheille, juuri Joey Zazalle ja tämmöisille. Että hän vaan haluaa ulos, ja sitten tämä immobiliaari-juttu, niin se olisi niin kun just se, että hänestä voisi tulla yksi maailman rikkaimmista miehistä, tai ehkä rikkain. Ja sitten me nyt mietittiin tuossa filmina, että onko siinä varaa maksaa se, niin kuin se takuu siitä, tai se velanmaksu. Käytännössä katsotaan $600 miljoonaa joo. 70-luvun miljoonaa dollaria voitelurahaa, ja se on siis noin helppoa. Se olisi niin varmasti yli $1 miljardi. Kyllä. Ja siltikin niin kun sä pystyt kestämään sen, sä et olisi vieläkään perse auki. Niin paljonko vittu rahaa sä tarvit saatana? Niin kun se on se. Mutta se on se, että absoluuttinen valta korruptoi absoluuttisesti. Joo, sehän on ollut teema ihan ykkösosasta alkaen nimenomaan, että miten se valta korruptoi ja miten se valta on dominoiva voima ja ylipäätään tämä, että mikä on se piste, missä se niinku riittää. Että niinku aikaisemmin puhuin tuossa just siitä, että kuinka niinku se on varmaan jossakin ihmisen DNA:ssa tai jotain, että kun Maslown tarvehierarkia menee sinne kärkeensä asti,
niin sitä loppupäätä venytetään niin pitkään kuin vaan suinkin mahdollista ennen kuin tyydytään siihen totaaliseen kärkeen. Niin, mutta ehkä meidän pitää nyt puhua myös elefantista huoneessa, eli Koppolan tästä nepotismista, sehän tarkoittaa sitä, että suositaan sukulaisia näin. Ja tässä aina moni, joka kritisoi tätä elokuvaa, niin muistaa mainita, että joo, Sofia Koppola on huono näyttelijä, se ei sovi tähän. Ja kyllä nyt tarvii olla samaa mieltä, että no mä en ole kyllä nähnyt sitä kauheasti filmeissä, mutta siis se ei selvästi sovi tähän rooliin kyllä. Ei, kyllä siinä on varmasti ihan syy sen, minkä takia hän on kameran paremmalle puolelle tässä tilanteessa vaihtanut sitten. Että Et kaikki kunnia sinne ja näin. Ja näin mä kyllä muistan, että mä olisin, hei, oliko se siis toi Lost in Translation, onko se sen ohjelma? On, kyllä. Se on hyvä. Se on hyvä. Se on tosi hyvä, joo. Okei, okay, I like it very much. No niin, mutta joo. Siis se, että kun Andy Garcia ja sitten tämä Michael Corleone tytön, vittu mä oon niin huono muistaa nimiä, mutta anyway, niin ne niinku rakastuu. Ja siis niinku mä en saa mitään niinku kemia riidiä siitä. Niinku. Joo. Se on vähän kiusallista, kun se tuodaan niinku vähän väliä. Se ei ole iso osa tätä elokuvaa, mutta se, aina kun se palataan, niin se on ehkä vähän kiusallista katsoa, kun niinku on sellainen, tämä ei periaatteessa kuulu tähän elokuvaan. Niinku, siis tämä ei ole tämän arvoinen tämä juttu. Tämä kuuluu niinku johonkin huonompaan elokuvaan, tämä sivujuoni. Joo, siis ideahan siinä kokonaisuudessa on nimenomaan se, että kun Michael Corleone nyt haluaa kokonaiskuvasta pois ja se tarvitsee itsellensä seuraajan, joka nyt on sitten Sonin äpärälapsi, niin siinä mielessä se, että ennen tätä oivallusta niin tämä romanssi on kerennyt lähteä kehkeytymään ja siinä ruvetaan puhumaan nimenomaan siitä, kuinka se on uhka, ei suinkaan mahdollisuus. Niin, ei suinkaan mahdollisuus, vaan uhkan ja vaara-aiheuttaja ja tälleensä. Ja siinä voi itse kukin tosiaan vetää sitten johtopäätökset, että kukaan ikinä kritisoi sitä uhkaa ja vaaraa, niin pelkääkö ne asianomaisten puolesta vai itsensä puolesta? Niin. Koska kukaanhan ei sano sitä koskaan ikinä ääneen. Mutta ei, siis kaikki sanoo siinä, että niin kuin it's dangerous. It's dangerous. Että hei, teidän ei pitäisi olla yhdessä. It's dangerous. Mutta niin kuin se, että okei, mitä silloin tapahtuu? Kuka ei sano, että kenellekä se on vaarallista. Niin kenelle se on vaarallista? Ja niin kuin, eikö niin kuin jonkun pitäisi sanota, by the way, it is also niin kuin inappropriate. Te olette serkuksia. Ja niin kuin vielä niin kuin lähiserkuksia. Niin, no teidän iskät on veljeksiä. Niin, no siitä päästään tähän toiseen kritiikin kohtaan. Että no oikeastaan mä sanon nopeasti tuosta Sofia Koppolan näyttelijän työstä ja siitä kemian puutteesta hänen ja Garcian välillä on, niin mä väitän, että se on aika lailla juurikin sitä, että jos siinä roolissa olisi joku näyttelijä, joka on taitavampi kaikin mahdollisin puolin, niin näyttelijän työ on kumminkin sitä peilaamista. Sä annat toiselle vastanäyttelijälle jotakin, mihinkä se voi tarttua ja antaa sulle takaisin samalla mitalla. Ja siitä tulee semmoista pallottelua, josta syntyy se kemia. Joo. Tämä on ihan semmoinen, niin kuin voisiko sanoa, että luottokaava. Joo. Niin se, että ihan sama kuinka hyvä näyttelijä Andy Garcia, mutta jos se ei saa mitään itsellensä tarjottavaa ja eikä myöskään vastakaikua niihin asioihin, mitä se itse heittää, niin lopputulos on ikävä kyllä hyvin kädenlämpöinen siinä vaiheessa. Mutta mitä tulee sitten tähän sukurutsailumeininkin hommiin ja niin edes poispäin, niin sehän on myös tosiaan yksi tämän elokuvan suurimpia kritiikin aiheita ja tälleensä. Ja tämähän on vähän semmoinen asia, että mä ymmärrän sen logiikan, mitä tässä on haettu. Ja mä ymmärrän sen, että minkä takia se ei uppoa ihmisille, koska me eletään semmoisessa yhteiskunnassa ja maailmassa, missä yllätys-pyllätys ja serkun hiplaaminen ei ole hyvä asia. Joo, ei ole vähän aikaa ollut. Ei ole vähän aikaa ollut. Mutta sitten kun muistaa sen, että nyt puhutaan ensinnäkin vanhoillisista katolilaisista, italialaisista, sisilialaisista. Vielä alleviivaan nimenomaan tämän aspektin. Ja nyt puhutaan elokuvasta, joka sijoittuu vuoteen 1979. Eli nuorilla siinä vaiheessa on vielä niin kuin heidän vanhempiensa ja isovanhempiensa ideologiat hyvin vahvasti omassa elämässään mukana. Ja nämä taas puolestaan ajoittuu sinne niin kuin 1900-luvun alkupuoleen ja tälleisen, niin
guess fucking what, se maailma on ollut aikaista paljon pikkasen kipiämpi siihen aikaan, kyllä, mitä se kyllä on tänä päivänä, tai vuonna 90. Eli niin kuin, siis se just, että niin kuin, ihan ok on nussia serkkua. Niin, niin siis tämän maailman mukaan. Kyllä, joo. Ja vaikka se kuinka niin kuin älyttömältä kuulostaa tälleen nykypäiväisen tai sen aikaisen katsojan korviin ja tälleen, sen, niin kuin se on ihan hyvä, että se kuulostaa älyttömältä. Kyllä, mutta joo, se ei silti tarkoita sitä, etteikö se olisi ollut normaalia siihen niin, aikaan. Niin. Puhutaan hetki tästä Koda-versiosta. Eli siis tässä katsojille huomio, että me katsottiin pikkumatka tuota pätkä. Tämän jälkeen katsottiin tuosta niin kuin sitä vanhaa versiota, teatterikalkaattia sitä alusta. Kyllä. Ja sehän alkaa justiin sillä niin kuin montaa sillä sieltä, sieltä kummiselta kakkosen sieltä kartanolta. Rantatontilta, kyllä. Että se on niin kuin hylättynä näin. Ja siihen tulee Michael Corleonen voice over, mikä selittää, vähän niin kuin tuo katsojan sinne niin kuin niihin meininkeihin. Ja tässä Koda-versiossa mitään, tässä Koda-versiossa ei yhtäkään niin kuin, tiedätkö, takaumaa. Alkaa heti. Niin, joo. Se ei yhtään takaumaa, paitsi kun se muistelee sitä kuollutta vaimoonsa. Joo. Oliko se edes Fredosta mitään kuvaa? Kuvaa ei, niin, mutta siis kyllä se muisti sen. Joo, mainitaan kyllä. Mutta niin kuin se että niin kuin, tässä alussa oli tosi paljon niin kuin kuvitusta siitä kakkosesta. Kyllä. Ja tota niin kuin jopa se Fredo kohtaus, jopa Fredo kohtaus, missä se ammutaan. Joo. Spoiler. By the way. Jos niin joku ei tiedä. Postyymisti spoiler. Kuulit muuten spoilerista. Niin mutta niin kuin siis tää tosiaan niin kuin tää on virtaviivaistu sillä lailla, että niin kuin tuossa niin kuin mietittiin, että niin kuin kenties niin kuin justiin kun tämä tuli teatteriversio, niin täytyy huomata, että se on niin kuin 15 vuotta kulunut edellisestä Kummisedestä. Ja jos et sulla sä ollut sattumoisin omistaa VHS-nauhuria ja sä et saatu kuulua paikalliseen elokuvakerhoon, niin saattaa olla, että niin, sulla ei ole kauhean tuoreessa muistissa niin kuin ensimmäinen ja toinen Kummisetä. Kyllä. Joten ehkä on siinä mielessä perusteltua, että tuotantoyhtiö on vaatinut siihen tämmöisen erilaisen aloituksen, mikä tuo sen niin kuin, vähän niin kuin katsojen ajan tasalle. Mutta nyt varmaan niin kuin Koppalakin on funtsinut, että ihmiset katsoo leffoja niin eri tavalla, että, että harva niin kuin näkee Kummisetiä niin kuin nyt elokuvissa, vaan niin kuin nykyään kun joku katselee Kummisetä kolmosta, niin varmaankin, mä olettaisin, että 99% näistä ihmisistä niin katselee sen varmaan niin kuin sillä, että tää on niin kuin maratoni. Mm. Että mä oon katsonut peräkkäin nämä elokuvat, että tuskin varmaan kukaan, että voisin katsoa tänään joku Kummisenä. Joo, hei, en olekaan vuosiin katsonut mitään näistä. Katsotaan tämä kolmonen. Tälleen vaan hypätään. Niin, että katsotaanpas tämä tästä. Joten siinä mielessä niin kuin toi ei palvele, jos sä katsot näitä tällään maratonina, niin se ei palvele ketään. Että niin kuin se on se kertaus vähän niin, kuin, niin sanotusti. Kyllä. Niin. Ei se muuten, siis se mikä siinä alkuperäisessä, ei se huono kohtaus ole sinänsä. Ei silleen, se on vaan huonolla maulla tehty. Ei, kyllä siinä on niin kuin se Koppolan kädenjälki ja onhan se niin kuin taitavasti ja se vetelee oikeasta näistä nostalgianaruista, missä ihminen katsoja saadaan tuntemaan silleen, että hei, minähän muistan tämän jutun ja minä pidän siitä, kun minua muistutetaan asioista, mitä minä muistan. Fanservice periaatteessa. Niin kuin, tässähän on tämä justiin tällä 4K Ultra HD-boksilla, niin siis se on jännästi se, että niinku, tästähän on kolme versioa tästä Kummisetä kolmasta. Siinä on se theatrical cut, sitten vuoden 1991 recut, mä en tiedä mitä eroa siinä, mutta ei varmaan ihan kauheasti ero. Tuskin. Ja sitten on tämä Coda cut, mutta niinku, se on niinku, tämä Coda cut on tässä paketissa se, niinku, se versio, että mitä Koppola haluaa sun kattoon, koska se on niinku bonusdiskillä on ne kaksi muuta versiota. Sen lukee bonusdiski ja sen lukee Godfather Theatrical Cut. Joten niinku selvästi tämä on se Koppolan preferred versio nyt tästä. Ja eikä mua haittaa, vaikka mä tästä lähtien katsoisin tämä sitten. En tiedä montako kertaa elämässä vielä tuun tämä katsoa, mutta toivottavasti monta kertaa vielä. Tässä on myös yksi merkittävä ero siellä loppukohtauksessa. Mä en tiennyt, onko tämä muutettu vai ei. Mä sanoin Jerelle, kun me aloitettiin katsoa, että saas nähdä, onko tämä tässä. Koska Koppola joutui leikkaamaan Kummisetä kolme theatrical-versiosta. Se joutui MPAA:n pyynnöstä tai käskystä. Tai sanottiin, että tää sun leffa on NC-17, jos et sä poista tätä kohtausta. Ja se on siinä, kun toi... Ainoa kohtaus. Niin, siis kuinka naurettava. Joka kestää mitään niin kuin kolme freimiä. No, on se ehkä niinku 16 freimiä tai jotain. Mutta niinku, siellä loppupuolella kohtaus, missä henkilö menee ja ottaa toisen äijän rillit sitä päästä ja lyö niillä silmälasin sangalla niinku, lyö saatana
lyö kurkkuun pystyyn ja sieltä niin purskahtaa sellainen hirveä veripöllähdys. Kunnon goret. Ja se on hyvin tehty efekti ja näin. Mutta sitten siinä theatrical-versiossa, mikä tähän mennessä on ollut saatavilla, niin siinä se on eri otos. Siinä ei ole verta ollenkaan. Se lyö ne tällä ja se äijä niin kuin on tällä. Sitten vasta vähän myöhemmin näkyy, kun pulppua verta sitten niin kuin sieltä. Kyllä. Mutta olin tosi iloisesti yllättynyt, että Coppola on palauttanut tähän Koda-versioon nyt tämän gore-kohtauksen siihen kohtaukseen liittyen. Ja onhan se ymmärrettävääkin, koska siis sensuurisäännöt on niin paljon lientyneet niistä ajoista. On joo, ja eipä paljon tarvitse niin tälleen, että ei tätä nyt ole mihinkään teatterilevitykseen, ei tätä Kodaa laitettu. En mä usko, että se on edes niin tarkastuttanut tätä uudestaan. Sepä justiinsa, niin miksi suotta nähdä vaivaa senkään asian suhteen? Niin. Ja että siis jos se tarkastuttaisi MPA:lla, mä luulen, että sanoisin, että joo, se on rated R ja sillä hyvä. Ja siis mä itse niin kuin aina mä tämmöisissä aiheissa, kun näistä päästään keskustelemaan, niin mä aina heitän kysymyksen ilmoille. Eikö se nyt ole vaan ihan hyvä asia, että väkivalta on iljettävää? Niin. Siis big fucking surprise. Se ei ole kiva asia, että ihmiset satuttaa toisiaan. Niin minkä takia se pitäisi näyttää mitenkään kaunista? Niin, jos sä lyöt jotain niin kuin silmälasin sangoilla, mitä mä suuresti epäilen, onko tämä niin kuin fyysisesti mahdollista. Mutta jos sä upotat silmälasin nämä sangat joku toisen kaverin kurkkuun, niin ei se varmaan kauhean miellyttävältä näytä kyllä. Ei. Ja siis ylipäätään se ajatus siitä, että niin kuin näillä sensuurileikkauksilla kumminkin, mitä niillä tavoitellaan, on joko A, se, että ei järkytetä heikkomentaliteettisia ihmisiä, tai sitten B, ei anneta pennuille ideoita. Niin, hei, good luck with that. Good fucking luck with that. Koita, tapa mut. Ville, mä oon 35, mä en oo enää niin nuori. Puhutaan hetki kuvauksesta. Tää noudattaa kyllä ihan ykkösen ja kakkosen perinteitä. Sama kuvaaja. Kyllä. Sama kuvaaja, siis samanlainen synkkiä meininki on tässä kyllä, että niin kun, jos mä yllättyisin, jos taas joku eri kuvaaja olisi ollut kuvaamassa tätä. Kyllä. Että niin kun, mikä näistä on parhaiten kuvattu, niin en mä osaa. Siis nämä on samalla lailla kuvattu nämä kaikki elokuvat. Hienoja Sisilian miljöitä on saatu tallennettua vilmiliä. Näyttää oikein hyvältä sitten tollain niin kun 4K Ultra HD:na vieläkin. Kun kyllä. Mä ehkä, jos pitäisi niin kuin silleen sormella osoittaa ja sanoa, että mikä näistä on parhaiten kuvattu, niin mä ehkä kallistun sinne ykkösen puoleen, koska siinä on niin tiukat ne varjoerot. Siinä se on ehkä vähän, sanotaan näin, että se on vedetty 11. Kyllä, nimenomaan. Hyvällä tavalla niin, 11. Joo. Ja sitten se, mikä muuten kans täytyy sanoa niin kuin näistä kaikista kolmesta elokuvasta, että näissä on oikein hyvä äänisuunnittelu. On. Siis niin kuin se. Tässä on paljon kerrottu asioita pelkästään äänellä ja nimenomaan sellainen monikanava äänellä. Tiedätkö, niin kuin hälinää kuuluu niin kuin ympäriinsä ja sitten kun on, muistat sen kohtauksen ykkösessä esimerkiksi, kun Pasino on siellä ravintolassa, kun se juna menee. Kuinka paljon se niin kuin luo sitä painostavuutta. Ja tässähän on muuten samanlainen kohtaus justiin kuin tämä justiin Andy Garcia, niin se telottaa ne pari ryöstäjä tai ne salamurhaajaa. Niin kyllä. Niin siinäkin oli semmoinen samanlainen junan ääniefekti. Joo, siis nimenomaan asunto sijaitsee vähän, ei nyt niin parhaalla pramajalla puolella kaupunkia ja tälleisen. Ja siis tosiaan muutenkin elokuva on yksi parhaita kohtauksia. Joo. Ja yksi missä niinku tosiaan tämä äänisuunnittelu mun mielestä pääsi oikeuksiinsa ehkä niinku parhaiten koko kummisessa trilogiassa, on nimenomaan kolmosen lopetus, tämä ooppera. Kun on tämä montaasi tästä väkivallasta ja sitten tosiaan tämä operettia näytetään siinä ja siinä tapahtuu niin kuin miljoona eri asiaa yhtä aikaa. On se salamurha ja kyttää Michael Corleonea ja sitten pistää niitä henkivartioita siellä hengiltä. Samaan aikaan leikataan näihin, kuinka ne Corleone-perheen vasallit hoitaa näitä epämiellyttäviä ihmisiä pois päivänjärjestyksestä ja samaan aikaan Konstanza kahtoo kiikareilla, kun yksi syö kanollia sieltä, että milloin se imasee sen myrkkykapselin sieltä ja kaikkea tämmöistä. Kyllä. Ja samaan aikaan järjetön ooppera pauhaa ja näiden kaikkien tapahtumien äänimaailma on saatu leikattua ja miksattua sinne väliin sillä tavalla, että se on koherentti. Ja se kuulostaa tosi hyvältä. Niin kuin se kuulostaa ihan kuin sä olisit oopperasalissa. Ja se just se opereetin semmoinen mahtipontisuus niin kuin tulee just oikeuksiinsa niin kuin yhdistetty hyvään kuvaan. Sit. Kyllä, juurikin näin. Hyvin kuvattu matsku. Ja on sanottava, että kolmosessa on yksi myös ehdottomasti pääsee niin kuin top vitoseen parhaat
Andy Garciaselle. Joo, jo. Juurikin nämä ryöstäjät, kun tulevat vähän sinne uhittelemaan, niin. Siinä on Andy Garcia viettänyt yön Bridget Fondan kanssa. Joo, sekin on tässä. Se on kyllä pieni rooli, mutta... Hyvin pieni, mutta tosiaan viettänyt yön tämän kanssa, ja sitten kilpaileva mafioso on lähettänyt sinne tosiaan palkkamurhaajat hoitamaan tämän epämiellyttävän äpärän pois päiviltä. Ja tässä käy ilmi sitten tosiaan aika hyvin se, että tosiaan Andy Garcian hahmo on Sonny Corleonen verta, koska hän on niin tyly, väkivaltainen ja välinpitämätön. Niin, niin. Ja se on tämä, justiinsa tämä kohtaus, missä se on saanut toisen näistä punkkareista kiinni, pitää pistoolia sen ohimolle ja kaverille sanoo siinä, että otappa nyt se veitsi pois se tytön kaulalta. Niin. Tai, no itse asiassa, käy näinpä. Katopa hetki tänne, ja siis katso nyt tarkkaan, mitä mä teen. Että mä haluan, niin kun, että sä niin kun ymmärrät, että mä oon tosissaan tässä. Mm-hmm. Kato, mitä mä teen nyt. Se ampuuko se leukaan sitä äijää? Tuo ohimo niin. Ja se peili räsähtää joo, sinne taustalle, ja se squibi tulee siihen peiliin, eikä suinkaan niin kuin päähän. Joo, joo. Hyvää matskua. Se on hyvää matskua, ja... Loppusanoina sanottakoon, että tosiaan siinä, missä ykkönen ja kakkonen on molemmat ehdottomasti 5 tähden mestariteoksia, niin tämä on 4 tähden erinomainen elokuva. Joo, joo. Ja varsinkin just tämä kodaleikkaus. Varsinkin kodaleikkaus. Ja siis mä oon ihan samaa mieltä, että siis hyvin sanottu 4 tähteä multakin. Että, ja siis kyllä mun mielestä mä oon tuolle teatrikalkkuutillekin antanut 4 tähteä. Ah, joo, että, kyllä siis. Että, joo, että siinä mielessä se on tietysti hirveän vaikea sanoa siinä suhteen, että vaikka mä pidän kodasta enemmän, niin... Se ei ole kumminkaan niin ihmeellisen paljon erilainen, että se nostaisi sitä johonkin 4.5 tai ei. Se on silti hyvä 4. Joo, ja eikä turha kuvitella, että se niin nostaisi sen niin samanlaisen klassikkotason kuin mitä on noin 2 edellistä. Eihän se ole mahdollista. Ei missään universumissa. Mutta siis toi on ihan mun mielestä hyvä lisäys tähän, että se on justiin tosiaan se Godfather Gouda, eli niin kuin jälkisoitto, jälkipyykki. Mm. Koska niin kuin, vähän Koppolakin ehkä varmaan rivien välistä yrittää sanoa, että niin kuin, sä voit katsoa vaan ne 2 ekaa, että ei sun tarvitse välttämättä katsoa tätä, ei tässä enää mitään oleellista. Just when I thought I was out, they pulled me back in. Jos ei puhuta edes parodioista, mutta siis kuinkahan monta jäljitelmää ne on noin niin kuin tehnyt. Niin kuin esimerkiksi, siis ihan niin kuin kunnollisiakin. Esimerkiksi jos sanotaan vaikka, no... Siis periaatteessa, no, Sopranos tietysti tulee ekana, sä et ole sitä kattonutkaan. En ole. Se on aukkosikistuksessa. Se kyllä pitäisi sun nähdä. Niin. Mutta niin kuin periaatteessa mikä tahansa mafia-elokuva, mikä ton jälkeen tulee, niin voidaan katsoa, että se niin kuin on jotain velkaa. Jotain velkaa legacyä tuolla. Mä menisin jopa niin pitkältä, sanoisin, että jopa niin kuin Scorseseen mafia-elokuvat on jollakin tavalla velkaa. Siis mä en niin kuin näe, että niin kuin Scorsese olisi tehnyt mafiaveljet. Mm. Se ei ole samanlainen filmi, jos ei olisi kummisetä olemassa. Todennäköisesti ei. Et siinäkin on kumminkin tosi monta tämmöistä pikkunyanssia, mitkä alleviivaa ja pehmittää sitä maailmaa. Niin kuin nyt esimerkiksi tämä klassinen valkosipulin leikkauskohtaus ja kaikki tämmöiset. Joo, ja niin... siis tämä justiin tämä, mikä mun mielestä niin kun nimenomaan, siis jokaisessa näistä kummisetä elokuvassa on tämä tämmöinen italian ruokakulttuuri on jossain määrin pääosissa. Ja tarina kertoo, että esimerkiksi Bob Evans, eli tämä Robert Evans, joka oli Paramount-yhtiön tuottaja silloin, että tai siis se ylin pamppu, ja se oli, vittu, tästä on pakko tulla hitti tästä kummoisen sootono, niin kuin se miksi vittu sä käytät tätäkin kohtausta, mistä sä pitää näyttää, että toi tekee ruokaa, niin kuin? Mm. Koska se, tää on se maailma, tää on tää maailman rakennus. Nimenomaan se, että sä pääset tämmösten samaistuttavien asioiden kautta, sä ymmärrät, makkaran leikkaamisen ja pannulla paistamisen, niin sä ymmärrät sen ajatusmaailman, miten nämä ihmiset toimii. Tarkoitus on selittää, että nämä on vaan normaaleja ihmisiä. Tai siis niin ei normaaleja, mutta niin kuin, siis nämä on kuitenkin ihmisiä nämäkin. Ja nämä syö ja nämä laittaa ruokaa. Ja kyllä. Ja niillä on se oma maailmansa, se oma kulttuuri, se minkä perustaa ne rakentaa kaikki nämä omat ajatuksensa ja minkä takia ne toimii sillä tavalla, kun ne toimii. Red Letter Media on sanonut tämmöisistä asioista mun mielestä äärimmäisen nerokkaasti, että sinä et ehkä huomannut sitä, mutta sinun aivot kyllä huomassa. Niin, jää sinne ja sitten kun sä mietit sitä, niin sun mieli mie tiettyyn paikkaan. Kyllä. Ja se on niin kuin se leffa sitten ja siis se on onnistunut maailman kerrota, jos sä tiivistät, lopulta siihen ei jää mitään muuta kuin se tarinan kannalta oleellinen, mutta se maailma on hävinnyt sitä ympäri. Juurikin näin, siinä ei ole enää se minkäänlaista tämmöistä niinku... oikeastaan tarttumapintaa, että sitten se on vain random tarina Matti Meikäläinen, Maija Meikäläinen ja no, eihän se nyt ole mielenkiintoista mistään kohtaa.
paitsi jos se on X-rated. Hei, mulla on tässä pussillinen kummisetä klooni-elokuvia. Nämä on sieltä syvimmästä päästä. Niin, mä haluan näyttää sulle yksi kerrallaan ja sano, onko sä ikinä kuullutkaan tai nähnyt kenties näin. Mä niin kuin melkein sanoisin, että kaljat vetoa, että en ole nähnyt ensimmäistä. No niin, täältä tulee. Ensimmäisenä meillä on The Godfather Squad. Elikäs tää on tämmönen blaxploitaatiohenkinen. First feature is Godfather Squad, released by Canon Pictures in 77. This action film features Bruce Leung as a martial arts action hero who mobs once dead. Että niinku siinä on Godfather Squad. Elikkä siis käytännössä katsottuna meillä on exploitaatio, blaxploitaatio, karate, brusesploitaatio versio kummisedästä. Ja kummisetasploitaatio. Kummisetasploitaatio. Silleen joo. Sitten kyllä minä tuon katsoisin. From Corleone to Brooklyn. Eli italialaista tuotantoa. Tässä on hieno kasetti. Van Johnson näyttelee pääosissa. Eli Berini onnistui saada tutkijakseen Roomassa tapahtuneen mafiapomman murhaa. Matkustaa poliisin mafioiden päällikkö Giorgio Berni Palermoon. Hän epäilee, että paikallinen johtaja Miguel Barisse joukkojen on murhan takana. Epäilyt näyttävät oikealta siksi, että myös Santoro-veli murhataan keskellä kirkastavaa Santoro ring a bell. Mutta niin kuin tuossa vahvasti kyllä kummisedän tuoksu läsnä. No näin, voidaan asia ilmaista silleen. Että tarina kertoo, että se on videovuokraamon ja sen sihteerin ottama tämä kansikuva tähän. Eli se Suomessa otettu kuva. Näytäpä sitä katsoa. Voi jehna. Nyt kyllä sitten pistetään tuohon oikein paraatipaikalle näytille. Sitten meillä on tässä seuraavaksi tämmöinen elokuva Kylkiäisenä kuolema, mutta tämän englanninkielinen nimi on The Texas Godfather. Tässä on, katsopas minkälainen Texasin kummisetä on, se on tuollainen nahka-asuun pukeutuva ninja-mies. Joo, musta tuntuu hyvin vahvasti, että tämä on todennäköisesti sarjassamme näitä videovuokraamoajan legendoja, että kansikuva on semmoinen 15 000 kertaa parempi kuin itse elokuva. Joo, se on just sitä. Sitten hei, meillä on puhdas blaxploitaatio, vaikka tämä suomalainen kansi ei sitä kauheasti kerrokaan. Mutta tämän nimi on oikeasti A Street War, vaan The Black Godfather. Olihan se tultava, että musta kummisetä oli saatava kyllä. Mutta mä en ole ikinä tätä elokuvaa kattonut, joten mun on paha kommentoida sitä. Mutta epäilemättä siis tämä kansi jostain ihan toisaalta. Että niin hyvin suurella todennäköisyydellä joo, eli tosiaan se, että en ole koskaan ainakaan tietoisesti nähnyt elokuvaa, jossa näyttelisi Rod Perry, Damu King, Don Chastain tai Diane Sommerfeld. Mutta mä melkein veikkaan, että hei, ei ole ketään näistä, ketä kannessa on. Ei koska samaa kuvaa on vittu takaa kannessakin. Joo, siinä on mielikuvitus loppunut kannetekin. Sitten vielä pari, tää on aika hyvä. Ootko ikinä kuullut elokuvasta nimeltä The Tang Father? Tässä on sanotaan, että a Chinese action film that takes it to the limit, where Godfather left off, the Tang Father starts. Tässä on semmoinen karate-ekspertti, salamurhaa, joka saa nimensä siitä, että se repii tiedätkö, vastustajaltaan kielen ulos. Joten siitä the Tang Father. Tässä on varmaan amerikkalainen levittäjä ottanut vähän vapauksia. Se on katsottu, kummisetaan nyt tosi hot. Hei, the Tang Father. Okei, okay. Kuulostaa hyvältä. Tongfather kuulostaa pornoelokuvalta. Se toimisi kyllä hyvin semmosenakin. Mutta sitten hei, vielä niin tää on kaikkein paras niin kirsikkänä kakun päällä, tää on mun suosikki. Oletko ikinä nähnyt elokuvaa Mafia kolmonen, kummiset? Eli Mafia kolmonen. Tämä on ajalta, kun ei ollut vielä kummisetä kolmosta, mutta suomalainen levittäjä on päättänyt, että tämä on Mafia kolmonen, kummisetä. Ei sitten viittynyt kolmosta kirjoittaa numeroa. Se on Mafia kolmonen. Mä tiedän sen, että peruskoulussa on opetettu, että 12 asti kirjoitetaan kirjaimilla, mutta kolmonen. Ihanko nyt oikeasti? Tämä on niin kuin ihan paras. Nico Boglione, ammatiltaan näyttelijä, joutuu tahtomattaan kilpailivien gangsterin verisen välien selvittänyt silminläkiäksi. Tultuaan huomatuksen hän pakenee henkesädestä. Nikola yöpyy eräässä hotellissa, joka johtaja neuvoo häntä pysymään apua itseltään mafiapäälliköltä Don Vitolta. Valitettavasti Nikola ei tiedä, että Don Vito on itse verilöydyn takana. Jaadi jaadi ja seuraa verilöydy. Kyllä. Oi, ja siellä on niin varmaan Brandon kuvakin pistä siihen. Joo, siis ainakin, tai jonkunlainen niin viiden pennin lookalike. Että ei tarvitse maksaa rojalteja.
Franco Prosperi ohjaama. Siis sama herra, joka on ollut näiden barbaarielokuvia tehnyt. Afrika, Addiot ja muut vastaavat Mondo-elokuvat. Ei voi olla huono siis. Voi. Kyllä voi. Hei, hyvät katsojat, kiitoksia, että olet jakson näin pitkälle. Ja nyt meillä on ainoastaan teille kysymys. Mitä te tykkäätte kummisedästä? Mikä teidän mielestä on paras kaikki? Sen tietää, tai no oikeastaan ei välttämättä tiedä. Ei, pistä oma suosikkisi. Ja tosiaan, jos tuli jotain kysyttävää mielipiteitä, niin heittäkää sen chattiin kuule. Ja muistakaa painasta peukkua ylöspäin ja tuota noin tilata kanava, jos se ei ole vielä tilattu. Me varmaan palataan sitten elokuvan eksperttejen kanssa sitten seuraavalla kerralla. Mulla on tässä pari ideaa. Eli tässähän nyt ollaan tehty Dirty Harry 50 vuotta. Ja ollaan tehty nyt tämä kummisetä 50 vuotta. Niin tänä vuonna täyttää 40 vuotta tämmönen sarja, jonka nimi on First Blood. Niin. Kiinnostaisiko tämä retrospektiivi? No. Jos katsottaisiin Ramboja seuraavaksi. Sinä päivänä, kun Rambot ei kiinnosta, niin sitten voi niinku iskeä hanskat tiskiin. Sitten on yhtä kuin kuollut, mutta ei siinä vielä kaikki. Mulla on toinenkin ehdotus tässä. Miltäs tämä kuulostaisi? Mä en tiedä, onko sä ikinä nähnyt tätä, mutta tämä on kotimaista tuotantoa ehkä parhaimmillaan. Mutta joo, tämmönen Jouko Turkka-tuotanto, Kiimaiset poliisit. Ootko ikinä nähnyt? En ole nähnyt, mutta mä jotenkin arvasin, että tästä on kyse. Eli tässä on montako jaksoa? Tässä on 5 jaksoa. 5 kertaa 58 minuuttia. Kyllä. Ei mikään kauhean paha rasti edes. Näin loppujen lopuksi. Ottaen huomioon, että Jouko Turkan aikaisempi TV-spektaakkeli, mikä maratonattiin tovereiden kanssa tuossa itsenäisyyspäivän kunniaksi, niin 7 veljestä oli 12 jaksoa. Jaksojen keskipituus oli 1 tunti 10 minuuttia. Kyllä, siinä meni muuten aika lailla se yksi viikon loppu siinä istuessa. Siinä varmaan palo tupakkia. Ehkä pari tai kolme ja maistuu varmaan joku piristeet muitakin kyllä. Vähän se ehkä olutta ja sen semmoista. Hei, pistäkää sinne myös katsojat, mitä te toivotte, että meidän kannattaisi katsoa kyllä. Eiköhän me jotain taas katsota. Minä kiitän Jere, tää on ollut mahtava maraton jälleen kerran. Kiitos. Ja oikein mukava jälleen kerran turista kanssasi laadukkaista filmeistä. Me olemme elokuvan ekspertit ja kiitos myös sinulle katsomisestasi ja palataan. Som moro.